Hei, mä oon Hannele Säteentie ja viimeiset yli 20 vuotta on kulkenut tämmöistä henkistä polkua ja tutkinut erilaisia asioita ja ilmiöitä ja on vaihtanut ammattia tuolta bisnesmaailmasta tämmöisen hoitopuolen ja kurssittelun maailmaan. Ja taustojakin on monenlaisia, mutta nyt tällä hetkellä mä kutsun Henna Mustaparran mukaan. Ja me lähdetään jutustelemaan tämmöistä henkisistä asioista, mutta mä pikkusen haluaisin kuulla ensinnä, niin kun, että kerro Henna sun taustaa vähän, että mikä sut on tuonut tähän? Hei Hannele ja kiitoksia, kun kutsuit mukaan tähän jutustelutuokioon. Ja tosiaan on Henna Mustaparta, täytän tänä vuonna 37 vuotta ja henkisen tien kulkija, voisi sanoa enemmän tai vähemmän ollut koko ikäni, mutta semmoinen ehkä radikaali henkinen herääminen. Tähän mulla tapahtui noin 12 vuotta sitten. Olin jo aiemmin herännyt näihin yhteiskunnallisiin mitä täällä on, että mitkä on valheita ja ruvennut sitä tutkimaan tuossa 15 vuotta sitten, mutta semmoinen henkilökohtainen suurempi henkinen herääminen tapahtui tuossa 12 vuotta sitten ja omat taustat on sellaisen, että olen syntynyt uskovaiseen perheeseen. Isästäni tuli seurakunnan johtaja tämmöiseen pieneen herätykselliseen seurakuntaan, kun olin ala-asteikäinen, mutta olin jo kumminkin uskovainen, se perhe valmiiksi, kun synnyin siihen. Ja, eli se semmoinen henkisyys ja etenkin uskonto, kristillinen uskonto, oli hyvin vahvasti ja oleellisena läsnä sitä omaa lapsuutta ja nuoruutta. Ja mulla kyllä heräsi jo siinä, niin kun mä lapsena jo kyseenalaistin tosi paljon sitä uskonnollista ympäristöä, ja että mua ei jotenkin mennyt sydämeen ihan täysillä kaikki se, mitä siellä kotona puhuttiin. Mä olin tosi viehtynyt Jeesuksen tarinasta ja siitä ihanasta niin kuin pyyteettömästä rakkaudesta ja anteeksiannosta, mutta kun sit se ei kumminkaan käytännössä tapahtunut siinä lapsuuden ympäristössä, niin mulla oli semmoinen kauhea kyseenalaistaminen siitä, että no, että mitenkä tämä, että jos puhutaan rakkaudesta, mutta se rakkaus ei toteudu selkeästikään, että kun tuomitaan ja arvostellaan ihmisiä. Yläasteiällä mä aloin hirveästi viehättyä toisista uskonnoista. Rupesin salaa lukemaan buddhalaisuudesta ja erilaisia esoteeristia kirjoja ja ihan niin kuin kaikki sen paranormaalit ilmiöt ja tämmöiset kiehtoi tosi suuresti. Ja sitten kun lähdin, muutin kotoa pois jo 16-vuotiaana ja taidelukioon lähdin, niin siellä niin kuin taidelukiossa sitten kaikki tämmöinen filosofiset suuret kysymykset entisestään mua alkoi viehätyttää ja aloin ihan kunnolla perehtyä parapsykologiaan. Ja lukiosta lähdin sitten ammattikorkeakouluun, kuvataiteilijaksi valmistuin 2010 ja juuri tämän ammattikorkeakoulu aikana sitten mä niin sanotusti heräsin tällaisiin asioihin, salaliittoteoriat, ja aloin tutustua siihen, mitä ihmettä on joku vapaamuurari tai illuminaattia. Mutta sitten kun valmistuin koulusta, mä sain saman tien työpaikan, pääsin kuvataideopettajan töihin, ja mä aika nopeasti tuli mulle 1,5 vuotta, vuoden olin tehnyt töitä, niin mä koin ensimmäisen burnoutini, ja niin sanotun sielun pimeän yön, Mikä joka sulla aiheutti sen burnoutin? siis pelkästään se oravapyörän rytmi. Eli se, että jouduin, niin kuin tuntui, että se elämä ei ollut mitään muuta kuin töiden teko. Mulla alkoi jäämään omat intohimot pois, koska en jaksanut enää maalata niitä omia juttuja. Ja mä aloin ihan hirveästi kyseenalaistamaan silloin, tuli 2000. 11, että mikä minussa on vialla, kun mä en jaksa. Että kun mä en niin kuin jaksa tätä tämmöistä rytmiä elämässä ja mä en jaksa sitä, että mä en jaksa enää niitä omia intohimoja toteuttaa. Ja sitten mä sain sairausloman, koska mulla rupesi olemaan todella pahoja unettomuusongelmia siinä. Ja
ne meni niin pahaksi, että mä saatoin mennä 2-3 tunnin tai noilla yöunilla töihin. Ja sitten kun sitä oli jatkunut jonkun pari kuukautta, niin mä aloin hallusinoimaan. Oli niin paha se unettomuus. Ja siinä vaiheessa hakeuduin lääkärille. Ja lääkärissä mulle sitten kirjoitettiin sairaslomaa. Ja heti se olot alkoi helpottumaan. Ja sitä sairaslomaa ei ollut kuin parisen viikkoa. Ja sitten mä lähdin takaisin töihin, kun se kaikki alkoi iskeä päälle uudestaan silloin kesällä. Se, että en jaksa enää. Ja seuraavaksi lääkäri veti tällaisen kortin hihasta, että jos kirjoitetaan sulle masennuslääkkeet, että jos näiden masennuslääkkeiden avulla sä jaksat käydä töissä. Mutta siinä vaiheessa mulle jotenkin rävähti se kaikki silmille, että ei, tämä Minkä ei ole ikäinen sä minulle. olit silloin? Hetkinen, 2011 vuonna, niin mä oon ollut silloin 26. Aivan. Joo. Niin, että se oli mulle jotenkin semmoinen selkeä, ei kun 25, anteeksi, että ei, että minä en rupea minkään masennuslääkkeen voimilla käymään töissä. Siinä vaiheessa mulla alkoi tulla, mä ensimmäisen kerran kokeilin myös psykedeelejä sinne kesällä. Ja tämä oli vähän ennen kuin se mun sairasloma loppui. Ja tämän psykedeelikokemuksen myötä mä yhtäkkiä aloinkin meditoimaan. Mun oli kauhea tarve alkaa meditoimaan elämässä. Ja mä tosi nopeasti pääsin siihen meditaatioon kiinni ja mulla alkoi tapahtua tämmöisiä mystisiä kokemuksia elämässä. Selkeitä johdatusta alkoi tulla mun uniin. Mä aloin eka kertaa kokemaan niin kuin mun henkioppaat hirmu selkeästi. Ja mulle niin kuin sanottiin, että ei masennuslääkkeitä, ei tätä tietä. Ja mä tein vähän niin kuin, voisiko sanoa, tämmöiset klassiset siinä, että mä ilmoitin mun työpaikalle, että olen enää loppuvuoteen käytettävissä. Että halusin antaa sinne kumminkin tämmöistä, että en saman tien irtisano itteni, vaan heille myös mahdollisuuden etsiä uusi työntekijä ajan kanssa. Ja kun mä irtisanoin itteni töistä, niin mä tein myös päätöksen. Mä irtisanoin mun asunnon, mä halusin myydä mun omaisuuden ja varasin lentoliput Intiaan. Ja päätin lähteä vajaaksi puoleksi vuodeksi Intian reppureissulle, jota en ollut ikinä ennen kokenut elämässäni. Ja se oli jännä, mä kun tein nämä päätökset, niin synkronisaatio alkoi elämässä todella voimalle. Mulla alkoi nämä 1111 tulla joka paikasta. Mulla alkoi tulla, uniin oli jo tullut tämmöinen intialainen jumalatar jo ennen kuin mä niitä lentolippuja edes hankin, mutta Kuka selkeästi niistä? Parvati. Hän kertoi Parvati, olevansa okei. Parvati. Hyvän puoliso. Ja mulle alkoi niin tulla unissa kaikkea sanskriitin kielisiä sanoja. Mä en tiennyt siinä vaiheessa, että ne on sanskriitti, mutta mä aloin aina niitä sanoja kirjoittaa ylös niiden unien jälkeen. Mä alun perin olin aikonut tehdä reissun Trans-Siberia. Mulla oli ajatus, että mä lähden Venäjältä halki Mongolian ja Siberian ja Tuvan aina Kiinan asti. Mutta johdatus haluskin mua lähti vetämään sitten Intiaan. Mä en ollut ikinä haaveillut mistään Intian reissaamisesta. Ja pelkästään niiden unien ja johdatuksien takia, niin sitten se Trans-Siberian reissu muuttuikin Intian reissu. Ja sitten tosiaan mä tein vuoden loppuun töitä, tein sen irtisanoin asunnon, möin lähes koko omaisuuteni ja sitten tammikuussa 2012 alkoi mun reissu Intiaan. Ja myös Nepaliin, että sitten päädyin myös Nepaliin sillä reissulla. Ja se oli mulle sille mun todellakin henkistävä matka. Että siellä mä niin kuin rupesin entistä enemmän innolla tutustumaan käsitteihin, mitä on chakrat. Mä meditoin siellä paljon. Tuli reissattua ympäri ämpäri Intiassa ja olin entisen kumppanin kanssa siellä reissussa. Mutta se oli myös se Intian matka semmoinen, että jotenkin tuntuu, että se mun henkisyys otti ihan todella isoja harppauksia. Se tutkiminen itteeni, mitä mä oon. Ja mä myös osallistuin sitten Nepalissa Himalajan vuoristoilla tämmöiseen psykedeeliseremoniaan, mikä oli mulle itselleni todella järisyttävä. Ja tuntuu, että se ihan niin kuin järjesteli minut uusiksi. Aivan. Mutta että se oli se semmoinen mun henkisyyden
nousuvaihe alkoi sieltä 2011-2012, ja ilman sitä se oli tosi merkityksellinen mulle se burnoutti. Silloin mä niin kuin tajusin sen, että tämä ei ole tämä perusoravan pyörä yhteiskunta minua varten, vaan että mä haluan enemmän heittäytyä tälle omalle henkiselle polulle ja johdatukselle ja katsoa, mitä se tuo vastaan mulle elämässä. Miten onko sulla ollut sitten niin kuin sillä, kun mä niin kuin omaa elämääni ajattelen, niin mulla on ollut semmoisia syklejä, että joskus se on ollut se henkisyys tai sitten jopa hengellisyys niin kuin vahvempaa. Ja no, onko tätä nyt tarve erotella tätä henkisyyttä ja hengellisyyttä, mutta mulle se kertoo niin kuin enemmän, se hengellisyys on ne kirkollisia juttuja ja sitten henkisyys on tätä meidän sisäistä matkaa. Niin onko sulla ollut sellaista vai oliko se niinku sellaista, että sä lähdit sitten niinku semmoiseen kiitonousuun? Niin, no totta kai sitä omaa lapsuuden kotia väritti paljon se kristillisyys, semmoinen herätyksellinen kristillisyys, että siihen kuului siihen mun lapsuuden ympäristöön paljon muun muassa tämmöiset asiat kuin kielillä puhuminen, nauruherätykset ja kaikki tämmöinen. Ja mikä lahko se oli? Oliko se helluntalaiset vai joku? Isäni oli sitten seurakunnan johtajana tällaisessa kuin Elävän veden seurakunta, joka oli vasti yhteyksissä City-seurakuntiin. Just, okei. Okay. Eli joku vapaa seurakunta tyylinen. Ei, no, nämä on syntynyt vapaa-seurakuntaan, mutta se sitten lähdettiin siitä vapaa-seurakunnasta, kun isä sai tämän oman herätyksen. Okei. Okay. Ja siellä, missä minä olen Sisä-Savosta syntyisin, niin siellä tämä vapaa-seurakunta oli jopa hyvin vanhoillista, että hyvin körttiläistäkin sen vapaa-seurakunnan meininki, mutta sitten se oli semmoinen iso muutos, muistan meidän siinä lapsuuden perheessä, kun se isä sai sen oman uskon uudistuksen, jonka myötä hän sai myös tämän profeetian siitä, että hänestä tulee itsestään seurakunnan johtaja. Ja ymmärtääkseni isä silloin alkoi käymään enemmän City-seurakunnan ja helluntai-seurakunnan tapahtumissa. Okay. Mutta että vahvasti sitten, kun hän synnytti erään toisen seurakunnan johtajan kanssa sitten tämän Elävän veden keidasseurakunnan, niin tämä oli vahvasti yhteyksissä näihin City-seurakuntiin. Että isä kävi paljon vuosien aikana vierailevana saarnaajassa ympäri Suomen eri näissä City-seurakunnissa. Joo. Oletko sä itse kulkenut sitten myöhemmin, kun sä oot niinku tavallaan herännyt näihin henkisiin asioihin, niin oletko sä käynyt kurkistamassa niitä niin sanottuja vanhoja asioita, mitä sulla on ollut elämässä? Kun mä oon niinku ihan selkeästi, niin mä oon itse ainakin, niin mä oon aina välillä ollut viehättynyt niinku ihan kristillisistä virsistä ja tämmöisistä erilaisista seremonioistakin, mutta sitten taas se aina menee se viehätys ohi, koska sitten tulee eteen niitä sellaisia tietynlaisia ja se tuomitsevuus, tuomitseva kriittinen Jumala, niin kun mulla on aina tökännyt siihen, niin kun lapsenakin meidän körttiläisperheessä tavallaan mun äitipuoli oli ilmiselvästikin hyvin körttiläisestä uskonnollisesta systeemistä lähtöisin, niin meillä oli nämä tietyt pyhät, jolloin ei saanut lapsetkaan leikkiä, ja me oltiin kuin pissi sukassa. Ja kirkon ajat oli aina, kun se oli sunnuntaisin se kirkko, niin radiosta tuli, niin meillä ei tehty mitään kirkon aikana, vaikka me lapset saatiin olla kuitenkin niin kuin sit jossain kohtaa jo omissa oloissamme, mutta se, että leikin ääniä ei pitänyt kuulua. Muistan semmoisen vaan, että sitten oltiin vähän niin kuin, että hengitetäänkö vai eikö hengitetä, mutta siinä on kuitenkin tietynlaista kauneutta ollut siinäkin, vaikka siellä on se tuomitsevuus ja sellainen ahdasmielisyys ollut jossain niin kuin siinä ajatusmaailmassa yleensäkin, niin sitä ajattelin, että oot sä käynyt kurkistamassa nyt niin kuin jälkeenpäin niitä, että miten sä oot löytänyt sitten niin kuin sen, että mitä sä oot ja mitä sä et oo? No siis totta kai silloin lapsuudessa ja nuoruudessa vielä itse asiassa, olikohan lukiossa vielä, kun on viimeisen kerran osallistunut jollain tavalla näihin seurakuntatapahtumiin.
Mutta mulla oli aina se semmoinen tietynlainen ristiriita siihen, että kun mulla oli se kauhea niin kuin kiinnostus siitä, että mikä on todellisuus tai mitä on Jumala, mikä on se totuus. Ja aina mä oon niin kuin resonoinut Jeesuksen sanomaan. Ja esimerkiksi juuri vuorisaarna on ollut aivan ihana siinä, että puhutaan siitä pyyteettömästä rakkaudesta ja anteeksi annosta. Mutta että se on ollut varmaan tuossa lukio, olisin ollut 8-19, kun on viimeisen kerran osallistunut johonkin tällaiseen. Ja tämä oli tämmöinen isompi näkykonferenssi, yhteiskristillinen tapahtuma Helsingissä. Ja mä olin siellä vielä tapahtumavalokuvaajana, mutta sen muistan, että se on ollut viimeinen kerta, kun olen ollut missään tämmöisessä mukana, että ja totta kai mä sen verran sanon, että onhan mulla jossain vaiheessa tuli semmoinen sisäinen kapinakin. Mä jopa kokeilin ateismia lukiossa, mutta se oli, siinä tuli nopeasti semmoista märkää rättiä naamalle. No, mä Että muistan itselläni ton vaiheen myöskin, joo. että kun rippikoulu oli käyty, niin silloin se alkoi niin kuin tavallaan se sellainen tietynlainen kapinointi myöskin. Vaikka mä tykkäsin rippikoulun niin kuin ajasta ja toki siitä, että oltiin niin kuin yhdessä toisten kanssa ja tehtiin no joo, katekismusta ja kaikennäköisiä, mitä siellä nyt sitten olikaan, piti opetella siihen aikaan. Siis mä oon ollut 70-luvulla teini. Eli siitä on jo paljon aikaa, mutta että siellä oli tosi kivoja juttuja, mutta sitten siellä oli tietysti sitä, totta kai, koska on nyt kuitenkin kristillisen uskonnon rippikoulusta kysymys, niin kyllähän ihmiset tietää suurin piirtein, ketkä on semmoisen käynyt, niin mitä siellä nyt sitten on, mutta että tämä, että vaikka olin lukenut itsekin sitten siinä vaiheessa, kun siis mä aloitan sillä, että mä oon itärajan tuntumasta tuolta Kainuun Korvesta lähtöisin ja kirkon kylään oli 50 kilometriä, eli mä oon niinku Korvesta lähtöisin. Ja se, että se oli se ahdasmielinen kylä, mutta siellä oli monta tietysti kaiken näköisiä juttuja, mutta että ei ollut mitään sellaista, että olisi ollut jonkun kanssa jutella näistä, kun lapsena samaa kuin sinä sanoit, että sä oot miettinyt sitä, että mikä niinku resonoi sydämessä ja mikä tuntuu oikealta siinä, vaikka siinä uskonnon jutussa. Ja mulla on vähän sama juttu, että se vuorisaarna on kolahtanut aika hyvin, mutta Jeesus oli se semmoinen mun ihan varhaisvaiheessa äidin kuolema, kun oli ihan pieni, niin se aiheutti kaikenlaista turbulenssia ja ikäviä asioita meidän perheessä. Ja sitten se, että kun oli niitä pahoja paikkoja, niin mähän rukoilemalla pääsin. Vaikka olin semmoinen, mitä, mä oon ehkä ollut, no mä oon 3-vuotias ollut, kun äiti on kuollut ja siitä on niin kuin monta vuotta meni sillä lailla semmoisessa resu. Meistä tuli villieläimiä varmaan niin kuin mun veljien kanssa. Aivan, aivan. Mutta että se, että kun rukoilemalla pääsin, mistä ihmeestä mä oon sen rukouksen ottanut, mutta rukoilemalla pääsin niin kuin tavallaan irti niistä vaikeista asioista. Mutta sitten kun ne kokemukset on sellaisia, että jos sä puhut niistä sen aikuisten kanssa, jotka ovat sitten tavallaan sitä semmoista puritaanista tai körttiläistä niin kuin tavallaan sitä suuntausta kristinuskossa, niin sehän on sitten tietysti paha asia. Ja Aivan. niin kuin joku kehosta irtaantumisilmiö esimerkiksi, että sä niin kuin poistut kehosta, eli sun sielu poistuu, tietoisuus poistuu kehosta. Tai tietoinen mieli poistuu kehosta, alitajuntahan jää siihen tietysti, mutta se, että sit kun ei niinku ymmärtänyt itse näitä, mutta että aina haki sitä tarkoitusta, että eihän tällä voi, ei tämä voi olla tämmöistä, että sanotaan, että me ollaan kaikki syntisiä niinku syntymästä hautaan ja vielä sen jälkeenkin ehkä, mutta se, niinku se Jeesus mulle oli se, mikä oli niissä jossain lasten raamatussa tai missä näin semmoisen kuvan, missä Jeesus meni lammaspaimenena ja se kantoi sit sitä karitsaa siellä, kun se oli niinku eksynyt se karitsa jonnekin, se kävi hakemassa sen ja kantoi sen lauman joukkoon sinne sitten. Ja mä sitten aina ajattelin vaan, että tuleekohan se Jeesus hakemaan minutkin pois täältä, että mä oon väärässä paikassa. Monet tämmöiset henkisen tienkulkijat on kokeneet sitä, että he ovat syntyneet väärään perheeseen tai väärään paikkaan, mutta tosiaankin tämä, että mullekin Jeesus oli sankari. Mutta sitten se, että meidän pitäisi niin kuin
täydellisesti vain Jeesukseen uskomalla, niin mulle se on henkilöpalvontaa. Mutta että sitten kun teininä lähdin kirkonkylässä, pääsin kirjastoon, jes! Se kirjastohan on ollut monelle meille niin kuin ainakin aikaisempina aikoina ennen tätä digiaikaa, niin se on ollut se paikka, mistä me on sitä tietoa haettu. Ja kun on Kyllä. ollut yhteiskunta, jossa ei voi puhua näistä tämmöisistä muunlaisista asioista kuin vaan se, mitä niin kuin opetetaan siellä ehkä uskontotunnilla tai seurakunnassa, niin sitten kun sä luetkin niistä vieraista uskonnoista, että ihanaa, tämähän on ihan tuttua. Ja, Aivan. ja sittenkään ei vielä voinut puhua mistään, koska ei siihen aikaan ollut ainakaan tuolla, mistä mä olen lähtöisin. Ei siellä ollut sellaista, että siellä olisi niin kuin puhuttu henkisistä asioista tai jostain jälleen syntymästä tai elämän tarkoituksesta. Ja niin kuin se sovitustyö elämän tarkoituksena, mutta sä et koskaan saa sovitettua yhtään mitään. Aivan. Et, se on niin kuin kummallisia tämmöisiä juttuja ja tosiaan tämä tämmöinen, mikä meillä on, niin kuin tämä tämmöinen, että me mennään tiettyjä vaiheita ja kasvetaan siinä, avarretaan mieltä ja ajatuksia. Ja sitten taas, niin miten se kelläkin menee, joku näkee, kuulee, tuntee jotakin ja toinen sitten taas jotain muuta, niin ne lapsuuden luonnonhenkikokemukset ja tämmöiset kaikennäköiset muut, mitä on tullut, niin sitten nehän on tietenkin mielikuvituksen tuotetta. Eihän ne ole totta sitten taas niin kuin periaatteessa tämmöisessä materiaalisessa maailmassa. Kyllä, että itsekin mä aika nuorena opin jo vaikenemaan ja olla kertomatta, että kun mullakin tämmöisiä henkisiä kokemuksia on ollut aika nuoresta asti, mutta mä opin vaikenemaan niitä, koska siinä oli aina se vaara, että ne tuomitaan niiden, ne kokemukset, että ne on saatanasta tai paholaisesta tai Aivan. demonista. Niin sitten mä myös sen myötä myös opin sulkemaan niille kokemuksille ennen kuin ne sitten tuli taas aikuisiällä uudestaan takaisin. Mutta sen verran haluan kumminkin sanoa, että siellä mun lapsuudessa oli kaksi tämmöistä merkittävää tapahtumaa liittyen tähän uskonnollisuuteen, että vaikka isäni oli hyvin vakaa omassa uskossaan, kiihkeäkin välillä, niin 11-vuotias kun olin, niin muistan sen sunnuntai-aamun, siis yleensä lähdin vanhempieni kanssa sunnuntai-kirkkoon sinne seurakuntaan ja monesti meillä oli sitten raamattupiirejä kotonakin. 11-vuotiaana muistan sen aamun, kun isä tuli minun luokse ja sanoi, että nyt Henna, sinä olet tarpeeksi vanha päättämään sen, että lähdetkö äitin ja isin mukaan kirkkoon vai jäätkö kotiin ja päätitpä mitä tahansa, niin isi rakastaa sinua kaikesta huolimatta. Ja sinä aamuna minä päätin jäädä kotiin ja isä halasi minua ja sanoi, että rakastin sinua. Eli kumminkin, että koen sen sille, että vaikka on ollut semmoinen hyvin kristillinen se perhe ja monet asiat oli kielletty ja monet ei, mutta minä sain aika ison vapauden isäntäni ja koen, että isä on tehnyt siinä vaiheessa hyvin, että hän antoi mulle oman uskonnon vapauden siinä, että haluanko mä olla siinä mukana enää vai en. Ja sinä aamuna päätin olla lähtemättä, enkä mennytkään enää niihin perussunnuntai-kirkkoihin, mutta sitten mä tykkäsin käydä niin seurakuntaleireillä, kokoontua muiden uskovaisten perheiden lasten kanssa yhteen. Ja siitä menee ehkä noin vuosi eteenpäin, kun oli 12-13-vuotias, kun lähdin tämmöiselle seurakuntaleirille viikonlopun pituinen. Ja monet nämä mun ikätoverit olivat myös siinä omassa vahvassa uskossaan. Ja mä en ollut ikinä kokenut esimerkiksi tämmöistä kielillä puhumista, mikä oli hyvin normaalia näissä seurakuntapiireissä. Se oli vähän niin kuin semmoinen metalli siitä, että sä oot aito uskovainen, kun sä kykenet siihen herätykselliseen kielillä puhumiseen. Ja mä muistan sinä viikonloppuna,
Mä päätin, että nyt mä haluan antautua, että nyt Jeesus, Jumala, että jos tämä on se tie ja totuus, niin anna mulle tämä armolahja, laita mut kielillä puhumaan, kun nämä kaikki muutkin tekee. Mä siinä odotan kädet pystyssä, mitään ei tapahdu. Odotan varmaan 15 minuuttia, mitään ei tapahdu. Mulle tulee siinä vasta niin kuin ihan kauhea olo, semmoinen, mikä vika mussa on? Että minä niin kuin nuori 13-vuotias tyttö tässä, miksi mä, että onko minussa jotain vikaa? Mä muistan, että mä juoksin sinne, missä tämä leiri pidettiin, makuu sinne saliin ja itkin siellä, nyyhkytin peiton alla. Mulla oli niin kuin, tuli semmoinen niin kuin olo, semmoinen syyllinen olo, että minussa on jotain vikaa, koska minä Mistä sä huomasit sitten, että sussa ei olekaan välttämättä vikaa? Milloin sä huomasit sen? no se oli silloin samana yönä. Mä muistan, että ihan kun tämmöinen rauha laskeutui, mä niin kuin koin ihan kuin sen Jeesuksen siinä mun vieressä, joka lohdutti, että Henna, että tämä ei ole sun tie. Että sä lähdet toisenlaista tietä etsimään sitä rauhaa ja rakkautta itsestä. Aivan. Ja mä sain siinä myös, niin kuin, se oli se hetki, että mä en enää käynyt niillä leireilläkään juuri enää muuta kuin sitten lukiossa täällä näkyykonferenssissa. Mutta että mulle tuli sellainen rauha siinä, että mulla on oikeus valita se mun oma tie ja mä oon suojeltu myös sillä tiellä. Vaikka se tuli paljon myöhemmin se semmoinen isompi henkinen herääminen sitten aikuisiällä. Mutta että jotenkin koin sen, että mä vähän siirrän kamerat, on mullakin tuolla risti seinällä Ja edelleen. samanin rumpuja. Joo, mutta että niin kuin on kokenut sen. Koen sen Kristuksen, Jeesuksen rakkauden omassa elämässäni. En ehkä ihan siitä semmoisesta näkövinkkelistä, mistä peruskristitty sen Aivan. näkee, mutta se on mulle, Jeesus Kristus on tämmöinen pyyteettömän rakkauden symboli. Joo. No miten sä koet, kun kun tästä omasta voimasta puhutaan, liittyykö tämä Jeesus jotenkin sun omaa voimaa vai mitä se omaa voima tarkoittaa, kun siitäkin varmasti on niinku erilaisia käsityksiä sekä henkisissä että sitten erilaisissa uskonnollisissa piireissä, kun mä haluan laajentaa sen ajatuksen myös siihen, että tässä matkan varrella, kun olen tutkinut erilaisia uskontoja ja olen käynyt erilaisissa tilaisuuksissa ja jopa sufi rauhantanssia harrastanut jossain kohtaa, Joo. niin mulla jääty kuva. Niin mä huomasin. Ei Ei, no ei se haittaa ole mitään, jos ääni kuuluu. Mutta joka tapauksessa niin se, että mikä se oma voima meillä sitten on oikein ja missä vaiheessa sä oot oivaltanut, että sulla on jotain tämmöisiä ihmisvoiman ulottumattomissa olevia yhteyksiä tai voimaa. No mulle varmaan ensinnäkin silloin, kun mulla oli tämä isompi henkinen herääminen siihen, silloin kun tuli se burnoutin myötä, niin jotenkin tuntuu, että se semmoinen, kun aloin vaikka meditoimaan, aloin tuntea sen johdatuksen, joka alkoi tulla uniin ja alkoi myös nämä mun omat psyykkiset kyvyt heräämään sen myötä. Niin mä koen, että se on ollut myös sitä omaa voimaa, kun mä oon alkanut oppimaan määrittelemään niitä rajojani, omia rajojani, että ja sanomaan ei ja seuraamaan, olla siinä omassa voimassa, että mä uskallan ottaa niitä askeleita kohti sitä, mitä mun sydän vetää puoleeni. No, toihan kuulosti aika hyvältä se, miten sun isä esimerkiksi on suhtautunut silloin 11-vuotiaana siihen sun. Eli hänhän on tavallaan auttanut sua löytämään sen sun oman voiman. Kyllä, Tai kyllä. näin minä ajattelen sen. Ja sulla on kuitenkin ollut sitten niin kuin se tietynlainen kosmisempi kosketus siellä. En mä tiedä, onko se oikea sana kosminen kosketus, mutta... Joo, ja sitten sen verran haluan palata sille, kun mä aloin nähdä niitä unia, missä mulla alettiin ne Intiaan johdattaa, ja missä mulla toistui siis tämmöinen uni, missä tämmöinen jumalaisen kaunis aasialainen nainen tulee mulle niihin uniin, ja hän oli, joka toisteli aina niitä sanoja. Ja viimeisen kerran, kun mä näin sen unen hänestä, niin mä siinä vasta kysyin, että kuka sä oot?
Ja silloin hän kertoi, että hän on Shakti, hän on Parvati. Tämä Shakti-sana oli jo mulla toistunut niissä unissa. Ja sitten mä sen unessa, että tarkoittaako tämä nyt sitä, että tämä hindulaisuus on jotenkin tämä korkein totuus ja tieto tässä maailmassa. Niin sitten se muista se nainen naurahti, että ei, että kaikista uskonnoista löytyy totuus ja että luoja ottaa vaan sen hahmon, mihinkä sun on siinä hetkellä sun omalla matkaa helpoin samaistua. No, mä oon kokenut just ton itse myöskin omassa elämässä pitkin matkaa, jopa siihen aikaan, kun heitin tämän kaiken pohdiskelun pois, eli hyppäsin sinne liike-elämään ja sinne, mutta se tapahtui mulle niin kuin 17-vuotiaana, semmoinen mystinen kokemus, jossa mä ikään kuin se kaikki jäi se miettiminen, sen, näiden henkisten asioiden miettiminen ja pohdiskelu ja ihmettely. Ja sitten mä lähdin niin kuin tavallaan semmoisena, että hurraa, hurraa maailma, täältä tullaan. Ja ihan täysin tämmöiseen materiaaliseen, ihan täysin tämmöiseen niin kuin fyysiseen, mitä ikinä onkaan. Totta kai lähdin opiskelemaan ja menin työmaailmaan ja tämmöiseen, mutta mulla oli melkein 20 vuotta siinä, että mä sitten palasin siihen henkisyyden äärelle sitten takaisin. Tarvittiin pitkä kiertoreitti, erilaisia asioita ja muutto Tampereelle ja kaikkea muuta siinä, niin että sitten palaa niihin. Ja sitten mulle on tullut nämä kuitenkin, vaikka mä luin niistä jutuista, uskonnoista silloin teininä, niin mulle on tullut sitten vasta 2000-luvun alkupuolella eteen nämä niin kuin mantrat ja sitten taas niin kuin nämä tämmöiset hindulaisuuden, mitä ikinä onkaan sitten. Ja mäkin sitä ajattelin silloin, että, niin, että hindulaisuus on niin kuin lähempänä ehkä jotain. Ja kun mä en sitä monijumalaisena näe, vaan mä näen vaan ne Jumalan monet kasvot siinä, mitä siellä on, vaikka Aivan. Parvatikin, niin se on niin kuin sitä feminiinistä voimaa, mitä siinä jumaluudessa, mikä meillä täällä kaikkialla on. Ja jotenkin kyllä mulla on siellä Intiassa, kun mä sielläkin pääsin tutustumaan paikallisiin ihmisiin ja vielä tämmöisiin ihaniin henkisiin ihmisiin, kenen kanssa pääsin purkamaan näitä uusia löytyneitä henkisiä oivalluksia. Ja silloin mä siellä Intiassa tulin siihenkin ymmärryksen, että ok, että vaikka niitä intialaisia jumalia on miljoonia ja miljoonia, niin lopulta ne jokainen jumala on vaan sen yhden ja saman jumalan eri puolia, Niin. erilaisia persoonallisuuksia, mikä siihen yhteen totuuteen liitetään. Ja mä muistan, että tämmöinen yksi intialainen mies sanoi, että esimerkiksi vaikka Jeesus Kristuskin on tämän Jumalan yksi puoli. Joo, näin mäkin sen näen. Ja sitten se, että kun mä näin sitä hindulaisuutta ja sitä suvaitsevaisuutta, mikä siellä oli. Siellähän on, niin kun, jos Bhagavad Gitaa ajatellaan, niin siellähän on se Arjuna ja sitten Krishna, nehän, mitä kaikkea siellä onkaan. Siellä on niin kuin sitä, tavallaan sitä semmoista sisäistä painiskelua pitkin sitä. Ja sitähän noin tietysti voisi ajatella, että Raamatun tarinat on, ja monissa muissa, Tooraa en tiedä tarkemmin, Korania on pikkusen lukenut, mutta en niin, että pystyisin mitään sanomaan siitä. Tunnen kyllä henkilö, joka on puhunut Koranista jotain, mutta en siihen, en tiedä, pitääkö paikkansa vai ei se, mitä hän puhui, mutta sitten meidän Kalevala, niin nehän on sitä sisäistä taistelua ja sitä tavallaan, että siellä on se ulkopuolinen ja siellä on se sisäinen, mitä tapahtuu. Kyllä. Ja jotenkin koen, siis mä en ole todellakaan kaikkia maailman pyhiä kirjoja lukenut, mutta jokaisessa niissä menee vähän semmoinen samantyylinen punainen lanka. Joo. Lopulta kaikki uskonnot ja pyhät kirjat yrittää meille kertoa sitä, mitä se on se rakkaus, mikä on se Jumala. Ja lopulta melkein kaikissa uskonnoissa toistuu se, että rakasta lähimmäistäsi, kun haluaisit hänen rakastavan sinua, joka tuntuu, että on unohtunut täysin tässä Niin. ihmiskunnan historiassa.
Oh, joo, se on totta. Ja sitten se, että musta tuntuu, että kaikissa näissä uskonnoissa ja kaikissa henkisissä jutuissa ja näissä, niin sehän on aina siemen totuutta. Ja totta kai meidän tietoisuus kehittyy ja avartuu matkan varrella, niin sitten me suostutaan katsomaan laajemmin, mutta nähdäänkö me koskaan sitä todellista, ehtaa ainoaa totuutta, niin mä epäilen, että sitä ei ainakaan ihmisenä voi edes määritellä. Kukaan ei voi sanoa, että onko sä enemmän oikeassa kuin mä tai muuta. Mutta että musta se on ollut hirvittävän iso rikkaus itselleni, että olen voinut tutkia näitä erilaisia lähestymistapoja. Kyllä, Mutta kyllä. se oma voima, jos palataan siihen, niin sehän on tosi vaikea selittää, että mitä se tarkoittaa, se oma voima. Itsetuntemusta. Mä koen, että se on juurikin sitä, että sinä tiedät, kuka sinä olet, missä sinä seisot, mikä on sinun totuus ja mikä se on, niin kuin, että se itsetuntemusta. Se on minusta sitä omaa voimaa. Joo, no mä koen ehkä samantyyllisesti sitä sitten. Kyllä täytyy sanoa, että tämä ihmisminä ei riitä yksin. Eli kyllä minulla on se korkeampi voima, minulla on se jumaluus tai joku, mikä sitten, millä nimellä kukakin haluaa kutsua sitä. Niin se on niin kuin olemassa tässä ihmishahmossa. Ja silloin kun mä oon sen osan kanssa kosketuksissa, niin silloin mä oon lähempänä sitä omaa voimaa, mutta sitten niin kuin tavallaan höystettynä, vahvistettuna sillä vahvemmalla ohjauksella. Ja sitten myöskin se, että mulla on silloin rohkeus tutkia sekä itseäni että muuta maailmaa ja erilaisia ilmiöitä. Ja mun ei tarvi sitten niin kuin ikään kuin pelätä, että toi on nyt sieltä pahasta paikasta ja toi on, niin kuin arvioida näitä, että mitä nämä on. Mutta sitten se, että kyllähän siinä on se tietynlainen se oman keskuksen minä olen, se syvempi tai laajempi, kuinka ikinä sen haluaa ilmaista. Niin sen voima minussa auttaa mua sitten erottelemaan, mikä on niin kuin tavallaan ainakin tällä hetkellä mulle se oikea asia. Eli siinä Kyllä. tulee sen oman voiman mukana, vaikka se olisi yhdistettynä tähän korkeampaan voimaan. Mulla loppuu akku, pitää laittaa tuo viuhatelle. No. Niin yhdistettynä, niin silloin mulla niin kuin löytyy ainakin tähän minun elämääni semmoisia ohjeistuksia ja apuja, mitkä mä koen tärkeiksi. Ja kyllä niin kuin koen, että just vaikka se, että antaudutaan sille, että minä tykkään käyttää nimeä luoja lähde tästä. Joo, se on hieno nimi, kyllä. Mä puhun lähteestä usein. Niin se, että antaudutaan sille luoja lähteelle ja toimitaan sieltä käsin, kun kuullaan se siellä itsessään. Ja mä niin kuin koen, että se on just tältä sydämestä käsin. Sydämen hiljentyminen on sitä, että antaudutaan kuuntelemaan ja kommunikoimaan sen luoja lähteen kanssa. Ja lähdetään tekemään niitä toimia sieltä käsin elämässä, niitä ratkaisuja tai valintoja. Tai jos halutaan jonnekin selkeästi johdatella, niin kuunnellaan sitä luojan johdatusta, minne se haluaa viedä. Se on minusta kanssa sitä omaa voimaa. No, tästähän on nyt sitten tietysti, niin kun on tässä matkan varrella eri kulttuureissa, asuinkin ulkomailla jonkun aikaa ja on niin kuin tutustunut näihin ja katsonut, niin sitten se, että mitä se tarkoittaa, kun kaikkialla puhutaan aina siitä, että kuuntele sydämellä ja sydänlähtöistä toimintaa, niin aika monellehan on sekin vähän sellainen arvotus, että niin kuin mysteeri, että mitä tarkoittaa sydän
voima tai sydän, yhteys tai yleensäkin vaikka sana rakkaus. Niin kyllä mä oon ainakin sitä joutunut pohtimaan tosi paljon. Ymmärrän sen, että minä en kokenut lapsuudessa sitä rakkautta sillä tavalla, kun voisi ajatella, että lapsen tarvitsisi kokea. Mutta mä koin sen Jumalan rakkauden. Aivan, AKP-rakkaus. Niin, että se oli niinku sellainen, ja mä, sen takia mä en niinku ymmärtänyt sitä tuomitsevaa Jumalaa, kun musta se oli niinku sellainen, että se hyväksyy lapsensa ja se hyväksyy tekeleensä, kun me ollaan synnytty siksi Jumalan kuvaksi. Niin Aivan. se niinku hyväksyy, me voidaan kehittyä ja kasvaa, mutta että ei se tuomitse meitä, että sä oot syntinen ja sä oot kurja ja sä oot vaikka mitä. Mutta tämä, että et sitten niinku se rakkaus ja sydänlähtöisyys, no ne varmasti liittyy siihen oman voiman kanssa jotenkin. Miten sä ajattelet sitä? Niin no varmaan onhan tämä asia, että ihan kuka tahansa ja me kaikki varmaan kipuillaan sitä, että no onko tämä, lähteekö tämä ääni sieltä egosta vai lähteekö tämä nyt sieltä sielunkuiskauksesta, ja joudutaan joka valinnassa punnitsemaan sitä, että hiveileekö tämä nyt tämä asia sitä mun egoa vai hiveileekö tämä sitä mun sielua, mutta mä en oikein tuohon mitään muuta neuvoa muuta kuin omalta kohdaltani, että pitää hiljentyä niin kuin meditaatioon tai jollekin rukoukseen, mitä se tarkoittaa nyt, jotta oppii sitä erottelukykyä myös niissä omissa valinnoissa siinä. Lähteekö se sieltä sydämestä vai lähteekö se sieltä egosta? Niin yleensähän se on, jos ihminen juoksee siinä oravan pyörässä ja on kiire, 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 niin silloin ei välttämättä kyllä ihan hyvin pysty tavallaan kuuntelemaan, eikä ehkä välttämättä ajattelekaan. En mä itse ainakaan ajatellut kauheasti mitään. Joskus rukoilin sen 20 vuoden aikana, mikä mä olin niinku tavallaan siellä maailmassa. Mutta sitten kun huomasin, että mikään raha ei riitä, mikään kunnia ei tavallaan riitä siihen, että mä koen täyttymystä, mä koen tyytyväisyyttä. Ja sittenhän se oli niin kuin helppo paluu tavallaan siihen niin kuin tutkimaankin sitä sisäisyyttä ja sitä, niin kuin sitä jumalallisuutta tai henkeä minussa. Ja mun mielestä se oli tosi hieno, että mä kävin sen vaiheen läpi. Että mä kävin sen semmoisen hyvin maallisen vaiheen läpi. Koska mä näin sen, että mulle se ei ikinä tule riittää. Aivan. Mutta Ja pitkä vaihe oli. varmaan niin kuin musta tuntuu, että meillä jokaisella ihmisellä on se sellainen jossain määrin se tyhjiön kokemus omassa sisimmässä. Me tajuttiin me tietoisesti tai ei, mutta tämä länsimaalainen yhteiskuntahan just perustuu siihen, että me haetaan nopeita semmoisia fiksejä ja tyydytystä siihen tyhjyyteen. Olipa se sitten sen rahan muodossa tai työn muodossa tai päihteiden muodossa, seksin muodossa, mikä ikinä. Mutta me koko ajan haalitaan jotain lisää ja lisää. Ja tässä nyt hienosti tullaan johonkin tämmöiseen buddhalaiseen ajatelmaan siitä, että elämä on kärsimystä sen takia, kun me tarvitaan koko ajan lisää siihen. Eli se vähän niin kuin tämä tämmöinen länsimaalainen elämäntyyli just vie meitä pois siitä, että me pystyttäisiin hiljentyä siihen sisäiseen ääneen ja tutkailla sitä tyhjiötä. Mitä se oikeasti todella haluaisi, että tämä meidän sielu, koska kaikki tuommoiset on ekon tarpeita, mitä tämä materiaalinen maailmakin meille haluaisi lisää ja lisää koko ajan antaa. Mutta Kyllä. ei se täydennä sitä meidän tyhjiötä aidosti. Ei todellakaan. Ja tosiaan, no tässä nyt oikeastaan on niin kuin hyvä paikka hengittää pikkuhetki. Ja lähtee hakemaan sitä tyhjiöä sieltä sisältä. Ei säikähtää sitä tyhjiöä, vaan pitää sitä tutkimuskohteena. Ja vaikka sitä ei mielellään tutkisi, vaan sen tuntee.
niin se tuntuu sisällä ja se tuntuu ympärillä. Ja siinä hetkessä mä itse saan ainakin siitä Jumalasta tai siitä lähteen lähteen tavallaan tyhjyydestä ja mahdollisuuksien maailmasta kiinni, mistä kaikki sitten lähtee avautumaan tänne ja ikään kuin laskeutumaan. Ja tämän tyhjyyden tai tämän tilan kokeminen on ollut mulle hirveän tärkeää nämä viimeiset 20 vähän yli vuotta, mitä mä oon ollut sitten sieltä niin kuin maallisen maailman tämmöisestä oravan pyörästä pois. Ja tämä on tuonut sitten mulle erilaisia kokemuksia vielä sen jälkeenkin paljon ja mutkia kiviä käänneltäväksi ja itseni tutkittavaksi, että minä olen saanut tutkia sitten tämän avulla itseäni erilaisten terapioiden ja muiden avustamana kylläkin. Niin niitä omia ohjelmia, jotka mä ajattelen, että ne niin kuin ikään kuin kerääntyy sinne ego-mieleen, meidän negatiiviseen egoon. Mutta se on myöskin se haavoittunut sisäinen lapsi, joka sitten lähtee paranemaan tämän tyhjyyden ja tämän vahvemman voiman avulla, toki nähdyksi ja kuulluksi tullen. Ja oikeastaan tässä kohtaa me voitaisiin tehdä semmoinen pieni siirtymä toiseen aiheeseen. Meillä meni vähän kauemmin tässä kuin mitä ajateltiinkaan. Ei, kauan meillä on mennyt. Meillä on mennyt kuule jo 50 minuuttia. Okei. Okay. No, mutta mulla ei ole kiirettä, että jos ei sulla ole kiirettä. Ei ole kiirettä. Joo. No niin, mutta meillä on ollut keskustelua tämmöisestä myrkyllisestä, toksisesta feminiinisyydestä ja maskuliinisuudesta. Ja se oli sellainen aihe, jota me alun perin ajateltiin vähän, että mitä me vähän pöyhästään. Et nämä kaikki aiheet on sellaisia, että ei niille ole niin kuin ääriä. Ja sitten kun se ääret saavutetaan, niin sitten astutaankin taas uusiin ulottuvuuksiin. Mä oon paljon kirjoittanut runoja tästä mun ääristäni, että mä oon niin kuin kaikusoi sinne mun äärilleni ja sitten se meneekin sen ohi ja mulle avautuu uusi maailma. Aivan. Niin nyt sitten voitaisiin joka tapauksessa pikkusen aloittaa sitä juttelua siitä feminiinisyydestä ja maskuliinisuudesta. En tiedä, pitäisikö meidän puhua sitten neutriudesta siinä. Niin. Vai ei, mutta katsotaanko, mihin mennään. Niin, no mulla on ajatus siitä, että koska meidän koko tämä NS3D-todellisuus, kun ihmisinä ollaan täällä, niin tämähän on polariteetteja, niin kuin kaksi eri napaa, jotka on vastakohtia, hyvä paha pimeys, valo, mies, nainen, mutta ennen kaikkea energeettisesti meillä on miinus- ja plus-energia, eli feminiinen ja maskuliininen. Ja mä koen, että myös sillä omalla henkisellä polulla me pyritään tasapainottamaan itsessämme nämä feminiiniset ja maskuliiniset puolet, jotta me päästään siihen neutraaliuteen. Mä koen, että se on se neutraaliisuus tai nollapiste-energia, niin sanotusti, on just sitä, että me saatetaan tämä feminiininen ja maskuliininen energia tasapainoon. Ja koen, että tätä aikaa nyt, jos puhutaan tämmöisestä kollektiivisesta tietoisuuden ylösnousemisesta, niin se tarkoittaa myös sitä, että näitä energioita tasapainotellaan tässä täällä maassa, koko ihmiskollektiivissa, mutta myös jokaisessa meissä omassa henkilökohtaisessamme elämässämme.
Mutta just me tosiaan muutama päivä sitten tavattiin ja juteltiin tästä, että kun selkeästi tässä ajassa tulee myös tämä feminiininen toksisuus ja maskuliininen toksisuus myös esille, ja miten sekin värittää meidän koko ihmiskunnan historia, tämä epätasapaino, mikä on tapahtunut näiden kahden energian välillä, ja se, miten niitä energioita voi käyttää myös väärin. Joo, ja sehän on, se on nyt niin näkyvissä kummallakin suunnalla, että Kyllä. se, että jos ei sitä näe, niin sitten täytyy olla jonkunlaiset suodattimet silmillä, että se jää näkemättä. Mutta tietysti sehän riippuu myöskin siitä, että miten paljon seuraa yleensäkään yhtään mitään. Että jos katsoo Yle Uutisia tai jotain muuta vastaavaa, niin kyllä siellä näkyy kaikki tämmöiset näin. Mutta sitten myöskin täällä henkisellä kentällä ja niin kuin somemaailmassa, niin kaikki nämä näkyy kyllä. Ja yleensäkin se toksisuus niin kuin ajatuksissa ja toksisuus siinä, että millä tavalla puhutaan toiselle. Että huomasin semmoisen jutun tuossa, että kun oli Jyrkin kanssa juttelut tuossa ennen joulua jo, julkaisin sen vasta myöhemmin, mutta pätkittynä, kun meillä oli aika pitkä juttu kanssa. Ja se, mitä mä oon saanut niin kuin kommentteja sieltä sitten, niin se on ollut mielenkiintoista, että jostain syystä joillakin ihmisillä on tarve siihen toksiseen ilmaisuun. Eli on tarve hyökätä henkilöä kohtaan, on tarve hyökätä henkilön ajatusmaailmaa kohtaan. Niin kuin hyökätä, ei suinkaan niin, että avattaisiin keskustelua ja keskusteltaisiin ja pohdittaisiin niitä asioita, vaan se tuleekin niin kuin sieltä, että no vähän se semmoinen, tulee se semmoinen samanlainen fiilis, kun siellä lapsuuden ajoissa oli aina se, että kun sä oot aina syntinen. Ja se on sinun syy, vaikka Venäjällä valakkeat amma varsan tekisi. Okei, tätäpäs en ollut kuullutkaan. Joo, se kuuluu niin kuin siihen samaan ajatusmaailmaan, mutta mä kuulin sitä lapsena tosi paljon. Okei. Eli meitä kasvatettiin tähän syyllisyyteen, mutta sehän on toksista. Sitä mä Kyllä. en tiedä, kumpaa se on, onko se maskuliinista vai feminiinistä toksismia ollut silloin, mutta että se on niin kuin toksista. No pelkästään mä koen, että esimerkiksi syyllisyystunteena, syyllisyyshän meillä kumpuaa sakraalisakrasta, joka on ennen kaikkea feminiininen sakra. Joo. Eli siinä vaiheessa, jos vaikka tunteella kiristetään ihmisiä tai tunteilla manipuloidaan ihmisiä, niin silloin puhutaan toksisesta feminiinisyydestä. Mutta siinä vaiheessa, jos tullaan voimin pakottamaan sen syyllisyyden nimissä, nyt sinut pakotetaan tekemään näin ja näin, niin siinä vaiheessa se on toksista maskuliinisuutta. Aivan. No, meillä oli nyt tämmöinen ajatus vähän, että kun sulla on toi tarot-taito, niin otettaisiin kortit nyt sitten näille asioille, että voisi sen feminiinisyyden ja maskuliinisuuden katsoa, että mitä se tänä päivänä tarot-yhdistelmä näyttäisi meille siitä aiheesta ja millä tavalla lähestyä sitä. Hyvä, lähdetään katsomaan. Ja etenkin juuri tuntuu, että viimeiset 3 vuottahan nämä on oikein ollut korostuneena esimerkiksi just tässä informaatiossa, uutisoinnissa, yhteiskunnan toimissa, tämä Pakko, pakko, jopa pakottaminen pakko. ja syyllistäminen. Joo, ja sitten se tunteisiin vetoaminen, että joku on minua vastaan siksi, kun minä olen nainen, tai kun minä olen mies, tai kun minä olen sitä tai tätä. Kyllä. Ja tuntuu nykyään, kun on tämmöinen mielensä pahoittajakulttuuri ja pelkästään sillä, että koska minun tunteeni ovat niin loukkaantuneet, niin sen takia pitää kieltää tällainen ja tällainen toiminta, just vaikka sananvapauden rajoittaminen sen takia, että koska joku saattaa loukkaantua siitä, niin siinä, jos missä yhdistyy tämä tämmöinen toksinen feminiinisyys ja maskuliinisuus. Joo. Vedotaan tunteisiin ja sitten niiden pohjalta ruvetaan pakottamaan uusia Aivan. lakeja ja kaikkea tämmöisiä ihmisiä. Siinä niin sanotusti ei olla omassa voimassa. Ja yritetään kammeta toisiakin pois siitä omasta voimasta. Aivan. Ja siitä tehdään tavallaan niin kuin rike
tai ikään kuin tämä meidän synnyin oikeus syntyä vapaaksi, suvereeniksi. Suvereeni tarkoittaa, että meitä ei niin kuin sinänsä niin kuin pitäisi jonkun hallita, vaan että me itse niin kuin sen jumaluuden tai sen kipinän kanssa, mikä meissä on, niin hallitaan itseämme. Mutta Niin. otanko täältä nyt vaikka tälle toksiselle feminiinisyydelle? Otapa sille nyt eka. Katsotaan, mitä tässä ajassa nyt tästä. Okei, täältä tulikin Oho. mielenkiintoinen miekkojen Oho. 10, eli tuho on tämä kortti, ja tämä on sielun pimeän yön kortti. Se, kun asiat tulee tämmöiseen ikävään ja tuskalliseen päätökseen ja pitää päästää irti, niin mä koen, että jopa tälle toksiselle feminiinisyydelle tämä kortti nyt kertoo siitä, että on pakko jotenkin sukeltaa nyt näkemään se ikävät puolet ja se valheellisuus, niin kuin tämmöisen jopa ekokuoleman tilaan päästä ja nähdä se niin kuin ne kaikki rumat totuudet sieltä peilistä, mitä tähän liittyy. Ja Aivan. jotenkin koen, että tämä ehkä niin kuin se toksinen feminiinisyys kumminkin on tosi tuhoavaa voimaa. Joo. Että se on vähän niin kuin semmoiseen hyveellisyyden kaapuun se semmoinen feminiinisyys puettuna, että koska Onko nyt siinä vähän uhriasemaa myöskin siinä toksisessa feminiinisyydessä? kyllä. Vähän niin kuin erään Suomen hallituksessa niin kuin merkityksellisessä asemassa olevan henkilön teettämä tutkimus tästä naisten syrjimisestä. Ikään kuin naiseuden takia syrjittäisiin näitä kokemattomia, osaamattomia ihmisiä. Niin Aivan. siinä No on niin kuin semmoinen, että minä olen kärsinyt tätä niin kuin toksisen maskuliinisuuden tai yleensäkin tämmöisen, No että kyllä. ja naiset määrää täällä. Mutta joo, se jos mikä on juurikin tämmöistä uhriutumisenergiaa ja Joo. se, että ja sehän on myös sitä tunteilla manipulointia. Eli toksinen feminiinihän toimii juuri sillä tavalla, että se vuodattaa muutaman kyyneleen tai vetoaa siihen, että kun sinä niin paljon minua loukkasit ja sen takia sinun pitää tehdä näin tai näin, tai räpsyttelee niitä ripsiään saadakseen, niin kuin manipuloidakseen oman tahtonsa läpi. Mutta koen, että tämä voisi nyt kertoa sitä, että se on tulossa päätökseen. Että jollain tavalla nyt tämä niin kuin joutuu, tämä toksinen feminiinisyys, niin kuin räpiköi viimeisillä voimillaan. Joutuu tähän, niin kuin, ja tämä on sitä uhrienergiaa, mutta tämä kertoo myös sitä loppumisesta, sitä Joo. sielun pimeästä yöstä. Mä koen tämän jopa sille toksisille pöyhisille aika positiivisena korttina, että Joo. nyt sen täytyy sukeltaa sinne omaan Joo. muuttaaseen, tehdä sen varjotyöskentely ja kohdata nyt, millä tavalla se on manipuloinut, miten se on käyttänyt väärin sitä omaa viehätysvoimaansa niin sanottua. Ja se toksinen feminiinisyyshän, se ei ole semmoista suoraa. Toksinen maskuliinisuus on se, että se pakottaa, ahdistaa nurkkaan, tekee lakia, mutta feminiinisyys, voisi sanoa, se on vähän sellaista mustaa magiaa. Se tekee hienovaraisesti, manipuloiden. Siinä on vähän se samanlainen, kun mä oon kasvanut poikien kanssa niin kuin lapsuuteni. Ja siellähän tapeltiin siis ihan fyysisesti. Pojat on semmoisia, että kun se sanoo, että minä lyön, niin se sitten lyö. Aivan. Tai kun sanotaan, että nyt leikitään noilla autoilla tuossa noin ja tehdään tämmöinen rata, niin se tehdään. Niin sitten kun mä menin kouluun, ja sitten tuli näitä tyttöjäkin jo sitten elämään mukaan. Ja mähän en osannut leikkiä näiden, musta se oli jo toksista siinä kohtaa se feminiinisyys, koska tytöillä oli sillä, että päätettiin, että nyt leikitään tämmöistä ja tämä olisi tämmöinen ja tämä olisi tämmöinen ja toi olisi tommoinen. Ketkä muistaa lapsuudesta jotain tämmöisiä leikkimisiä, niin lapsethan sanoo, että tämä tekisi tälleen ja sitten se tekisi tolleen ja siellä niin kuin sovittiin rooleja ja sitten kun se oli se roolijako tehty ja niin kuin tavallaan, että kuka tekee mitäkin, kuka on mikäkin ja niin poispäin. Niin sitten, että sitten ruvetaan tekemään sitä. No mä menin suoraan siihen, niin kuin siihen asiaan. No sittenhän ne tytöt nauroi mulle.
Ei sillä lailla, kun se piti tehdä tuolta noin kieppi, sitten piti mennä tuolta ja sitten piti mennä tuolta ja sitten jossain kohtaa ehkä mentiin sitten sinne niin kuin siihen varsinaiseen tekemiseen. Et se oli niin kuin semmoista kiertelyä ja kaartelua ja sellaista, niin kuin, ja sitten se oli sitä, että tosiaankin siinä niin kuin naurettiin, eli heitettiin häpeää sitten pintaan, että kun sä et osannutkaan tätä. Kyllä. Joo, se on niin kuin monesti, niin kuin, jos nyt tätä feminiinienergiaa ajatellaan vaikka tyttöjen kannalta, niin vaikka tyttöjen kiusaaminen toisia tyttöjä kohtaan on tosi hienovarasta, että siinä vaikka hylätään, nauretaan Joo, selän takana. kyllä. Onhan ilkeitä, kun pojat on taas paljon suoraviivaisempia. Se maskuliinienergia on susta näkyvää ja suoraviivaisempaa, kun feminiini on taas hienovaraisempaa Joo. ja No siinä niin kuin pojat, niin monipuolisempaa. kuin ne kävi nyrkkitappelun, niin se oli sillä unohdettu sitten. Ei sitä enää Aivan. sitten. Niin kuin. Ja sitten jatkettiin uutta leikkiä tai jotain. Aivan. Niin tämä oli niin kuin sillä, että tässä niin kuin näkyi ihan lapsena tämä kuvio aika selkeänä. Mutta Kyllä. jatka vaan. Siinä oli niitä värejäkin tuossa ja sitten siinä oli ne miekat, kun ne oli tälleen näin, niin siellä on niin kuin risti. Kyllä, tässä siinä on se kahva, viikon Niin, kahva. se muodostaa niin kuin ristin. Mutta että jotenkin mä koen, että tämä voisi kertoa nyt siitä, että tämä toksinen feminiinisyys, me jotenkin kollektiivisesti tullaan ehkä siihen tilanteeseen, että meidän pitää alkaa tehdä se varjotyöskentely ja kohdata se ikävä manipulaatio, se tunteisiin vetoamisen kautta tehty manipulaatio, mitä on tapahtunut täällä ja mitä sen kautta ollaan saatu aikaiseksi tässä yhteiskunnassa, niin tämä saattaa monet viedä tähän tilanteeseen. Joo. Eli ollaan niin kuin ihan shokissa, tunnetaan itsemme, niin kuin, että meidät on lyöty maahan, meidät on petetty, tehty todella ikävää meidän asialle. Niin mä koen tämän jopa semmoisena niin tosi vapauttavana korttina, että nyt niin kuin tämä kertoo siitä, että se on tulossa se manipuloiminen loppuu ja me joudutaan kohtaamaan nämä ikävät totuudet. Joo. Se, mitä on tapahtunut, koska tämän kortin kumminkin miekkojen 10 viisaus on se, että se aina tulee se uusi auringon nousu alkaa sen yön pimeän hetken jälkeen. Eli siellä Aivan. on niin se valotunnelin päästä. No sitähän me ollaan koettu itsekin niissä meidän sielun pimeissä öissä, että kun on tullut, niin kun mulla on ollut useampi elämän varrella, että ei se ole ollut yksi ainoa. Joo, sama täällä. Niitä on joutunut käymään useamman pimeän yön tässä Kyllä. oman henkisen heräämisen kohdalla. Ja tässä haluan palautuakin mulla tuossa mieleen, kun puhuttiin tyhjiöstä siellä omasta sisässä, niin sen ainakin itse olen kokenut näiden sielun pimeiden öiden varrella, että se on se tyhjiö, joka kasvaa. Ja se kasvaa, että sitä ei enää millään voi millään keinolla tai tavaralla tai toiminnalla niin enää väistellä, vaan se tyhjiö on kasvanut niin isoksi, että siihen on, se on pakko pysähtyä kuuntelemaan. Ja se on juuri se sielun pimeä yö. Joo. Mutta että tämmöinen kollektiivinen sielun pimeä yö, varmaan sitä on jo se, minusta se on jo alkanut vuosia sitten, mutta se voi intensivöityä tänä Joo. vuonna. Ja Mitä sä ihmiset ajattelet, mitä toi 10 tarkoittaa tuossa? tai 10 miekkaa. Niin. No 10 on näissä kunkin tarot maan, se on se viimeinen loppuun saattaminen. Se ihan niin kuin viimeinen hetki ennen kuin lähdetään taas uuteen sykliin elämässä. Ja kympistähän tulee tietysti yksi, jos numerologisesti ajatellaan, että lasketaan yksi ja nolla yhteen. Niin. Kyllä. Ja sulla jos on enemmän numerologista tietoa, No niin mä kerro. vähän tiedän, mä en ole niin kuin mikään ekspertti siinäkään. Että sitäkin olen tutkinut sen verran, että olen niin kuin ollut utelias matkan varrella ja on lueskellut ja on saanut tulkintaakin ja muuta. Ja itse asiassa Tuulia Helmisola teki mulle tosi Joo, hyvän sama täällä. numerologisen. Joo. Joo, Tuulia on tehnyt mullekin. Kiitos vaan Joo. Tuulialle. Joo, kyllä. Ja se selvensi itse asiassa, näytti paljon asioita ja sitten numeroiden avulla pystyin myös vähän muuntamaan sitä, että mikä se mun sen hetkinen tilanne, siitä on nyt muutama pari vuotta, mitä hän siitä olisi aikaa. Mutta Aivan. että toi kymppi on niin kuin mielenkiintoinen mun mielestä, kun se on niin kuin ysi on loppuun saattamista, niin kymppi on sitten tavallaan se loppuun saatettu, mutta sitten se on myöskin se alku uudelle. Että se on niin kuin jotenkin semmoinen niin kuin ikään kuin, että ollaan nyt niin kuin
portin, ollaanko me siinä portin siinä niin kuin keskellä tai jossain, neulan silmän keskellä. Aivan, no tämä kortti nyt voi ainakin sanoa sitä, että saattaa olla monilla tänä vuonna semmoinen ikävä havahtumisen paikka, kun he niin kuin joutuvat kohtaamaan sen, että miten heitä on manipuloitu, miten he ovat lähteneet siihen manipulaatioon ja hypnoosiin. Aivan. Että nämä ikävät totuudet saattaa tulla nyt silmille, mikä saattaa saada monet lamaantumaan Joo. kauhusta. Ja toihan ei niin kuin rajoitu mun mielestä toi toksisuus, niin sehän ei rajoitu. Totta kai meissä kaikissa on toksisuutta mun Totta käsittääkseni. kai. Ja ne on niitä asioita, mitä meidän täytyy ikään kuin, mihin meidän täytyy katsoa ja tutustua ja ikään kuin istua niiden asioiden kanssa, että me päästään ensinnäkin sinuiksi niiden kanssa ja voidaan irrottaa niistä, koska mitä me ei olla pidelty kämmenellä, niin me ei niin kuin pystytä irrottamaan yleensä myöskään. Joku ehkä pystyy tekemään sen, että se niin kuin loikkaa jonnekin, mutta mä oon ainakin sahannut tässä nyt matkan varrella, että mä kuvittelin jossain kohtaa pystyväni irrottamaan. Tämä on ehkä tämä spiritual bypassing, tämä henkinen ohittaminen, yksi aihe, sit, mistä kannattaisi lähteä meidän vaikka jossain kohtaa juttelemaan, mutta Joo. katsotaan tätä nyt sitten. Olisiko tuohon toksiseen feminiinisyyteen jotain vielä vai katsotaanko se maskuliinisuus? Otetaanko välillä tässä toksinen maskuliinisuus, että millä tolalla se on tällä hetkellä energioissa? Okei, tänne tuli nytten sauvojen kuningas. Oho, no kunkku oikein. Joo, kuningas ja sauvojen kuningashan on tämmöinen, joka menee eteenpäin. Itse varmasti on kypsynyt niissä päätöksissään. Oliko se On niin kuin varmasti. maa-elementti toi sauva? Muistaaks Ei mä vaan väärin? sauvat on tuulta. Tulta ja eli Tulta, aa, toimisto, okei. Kato, mä toimisto. ajattelin, että miekka on tulta, mutta se olikin sitä ilmaa. Ilmaa, joo, eli Joo, miekat ja joo. aina Okei, no niin. mielenkiintoista. Näin hyvin tunnen hei sen No, ei tarotkortteja. mitään. Mutta tässä niin kuin jotenkin tämän, mitä nyt voisin sanoa, niin tässä tapahtuu selkeästi jonkunlaista kypsymistä, aikuiseksi kasvamista, koska ennen kaikkea sauvojen kuningashan nähdään reiluna johtajana, joka tekee päätöksiä sieltä niin kuin kypsästä ymmärryksestä käsin, ja se on valmis laittamaan asiat rullaamaan eteenpäin. Mutta sauvojen kuningas niin kuin pistää toimintaan, se ei enää harkitse, vaan se jo tietää, mitä pitää tehdä. No, sillä on tuolla toi kruunu myöskin päässä, että siellä on niinku kruunutsakra herännyt hyvin. Kyllä. Ja mä koen, että tämä niin kuin saattaa ehkä jopa tulla, kun tämä feminiinisyys joutuu nyt näitä ikäviä totuuksia kohtaan. Ja ainahan feminiini johtaa, maskuliini energia tulee perässä. Näinhän se menee energeettisesti. Niin sen heräämisen myötä maskuliinikin ehkä rupeaa vihdoin tekemään kypsiä ratkaisuja, reilua johtajuutta, että se ei voi enää pakottaa. Se ei voi enää ahtaa nurkkaan ja ase kädessä pakottaa ihmisiä tekemään asioita, vaan musta nämä hyvin komppaa, että kun feminiini menee siihen varjotyöskentelyyn ja kohtaa sen ikävän puolensa, niin maskuliini seuraa perässä ja alkaakin toimimaan reiluna johtajana, tekemään päätöksiä ja niitä lakeja sieltä aidosta tasapainosta käsin. Niin, eli tuossa nyt, niin kuin tässä kortissa nyt niin kuin näkyy jo tavallaan se tasapaino, ja siinä on niin kuin vankka pohja, kun hänen asentonsa on tuollainen hyvin niin kuin vakaa, on tuommoinen jalat maassa, ja sitten siinä on tosiaan noita värejä, siellä on valkoista puhtautta, ja sitten on tuommoista parantavaa, vihertävää, vai on musta se näyttää vihreältä. Joo, ja sitten on tosiaankin keltaista toi viisauden väri, tai nämä niin kuin mulle näyttäytyy tämmöisenä, en mä tiedä, onko ne niin kuin kaikille sama asia. Ja tämä. Ilokin on keltainen myöskin, ja sitten se on se oma voima myöskin. Joo, ja siis tämähän on, kun tämä on tulielementin kuningas, eli se sisäinen tulenroihu ja se sydämen ääni, Ja niin ne tahto. värit näkyy siinä hyvin. Että sen verran, jos tämä olisi vaikka näin päin, Niin. tämä kortti noussut, niin tässä vaiheessa tämä olisi semmoinen autoritäärinen, toisia pakottava, ehkä semmoinen, joka ei hirveästi edes harkitse niitä, vaan niin sen No oman tahdon. sehän on ollut se autoritäärinen vaihe, niin sehän on niin kuin tietoisuuden kehityksessä, kun mä oon
siihen vähän tutustunut integraaliteorian ja spiraalidynamiikan kautta, jotka on niin kuin sanahirviöitä suorastaan. Mutta ne Oh, on mitä sellainen, niitä tarkoittaakaan? ne kuvaa ihmiskehityksen semmoisena niin kuin spiraalina, että se niin Joo. kuin nousee ikään kuin ja siellä on niitä vaiheita, niin toi autoritäärinen, tiukka uskonnollinen tai tiukka doktrinoitu, ihan sama onko se niin kuin materiaalinen vai mikä se on, mutta semmoinen tiukka semmoinen niin kuin raameissa oleva joku, niin se niin kuin kuuluu siihen tiettyyn meidän ihmiskunnan tietoisuuden kehitysvaiheisiin. Ja meissähän on nämä kaikki vaiheet koko ajan, mutta me ollaan nyt jo ohi sen niin kuin kokonaisesti ihmiskuntana. Mutta meitä yritetään palauttaa takaisin sinne niin kuin jotenkin sinne tähän tämmöiseen. Ja musta se on ehkä jopa, jos puhutaan, kun erilaisissa piireissä puhutaan koneälystä ja tämmöisestä, niin musta se on niin kuin hiukan semmoista konemaista. Kyllä. Mutta jotenkin koen, että tämä nyt sanoo, että se maskuliinisuus on eheytymässä kyllä niin kuin kollektiivisesti Aikakin aivan kyllä. todella ihanasti. Eli tämmöinen niin kuin se sisäinen, se Joo. tuli on syttynyt palaamaan ja ollaan niin kuin, että otetaan niitä askeleita kohti sitä semmoista reilua johtamista, semmoista, mikä ottaa huomioon kaikki ja tekee sen, mikä olisi se altruistisi teko niin tässä maailmassa. Mulle tulee altruismi vahvasti mieleen. Niin. Joo. Haluatko sanoa vähän, että mitä se altruismi tarkoittaa? Kaikki ei ehkä muista sitä jostain kouluajoilta. Niin, altruismi, eli mikä on se oikeudenmukaisin ja ehkä rakkauden teko, mikä hyödyttää mahdollisimman paljon, suurimpaa osaa. Aivan. Joo, eli se on altruismia. Niin, eli kokonaisuuden kannalta katsomista tavallaan niin kuin lyhyesti. Kyllä, kyllä. Mutta tuossahan niin kuin on tuossa, mikä nyt nousi, että kun se ei olekaan enää se maskuliininen, toksinen maskuliinisuus, vaan se onkin jo niin kuin eheytymässä oleva tai jopa osittain eheytynyt. Ja kun se on meissä kaikissa, se on naisissa niin kuin miehissä ihan samoin kuin se feminiinisyyskin. Mutta meillähän on tietysti jompikumpi puoli enemmän vallalla. Kyllä. Ja no, mä oon itse tehnyt näitä testejä, niin mulla on niin kuin yleensä tullut sillä 49-51 tämä, että kumpi puoli on voimissaan. Ja no matkaa on tehty siihen, että tämä on tämä kehitys tapahtunut näin, mutta ehkä on myöskin synnynnäisenä tai jostain edellisistä elämistä tai jostain lähtöisin jo tämmöinen tietynlainen työskentely, mikä on tapahtunut. Mutta et tässä elämässä, niin joo, olen äiti, mulla on kaksi lasta ja on sillain niin kuin koen feminiinisyyttä, mutta sitten mä oon miespuolisella, miesvaltaisella alalla työskennellyt 16 vuotta elämästäni, tai oikeastaan voisi sanoa, että 17 vuotta ainakin. Mutta sitten nämä viimeiset yli 20 vuotta niin on ollut tällä hyvinvointipuolella, jossa sitten taas on hyvin paljon naisvaltaista tämä. Aivan. Ja sitten taas kun ajattelen, että tota henkistä, miten tämä niin kuin esimerkiksi Suomessa näyttäytyy vaikka näissä henkisissä kokoontumisissa, tilaisuuksissa, niin täällähän on niin kuin naisia huomattavasti enemmän siinä. Ja Joo, olen huomannut saman. miehet loistaa poissaolollaan. On 100 naista, niin yksi mies tai kaksi miestä tai jotain tällaista näin. Ja ne täytyy olla tosi rohkeita niiden miesten, että ne niin kuin pystyy tulemaan siihen. Siihen laumaan, mutta se, että kun mä asuin Jenkeissä, niin sit kaikissa näissä tilaisuuksissa, mitä mä kävin, niin se oli melkein 50-50. Et Aivan. mun mielestä se oli niinku mielenkiintoinen, ja sitä mä jäin ikävöimään, kun mä palasin takaisin Suomeen, koska sitten mä niinku katsoin, että kun täällä ei ole niinku sitä maskuliinienergiaa, tavallaan niinku semmoista fyysisessä muodossa olevaa maskuliinienergiaa niin hyvin esillä. Onhan meillä tietenkin näitä ihmisiä, jotka ovat miehiä, jotka ovat niin kuin henkisesti heränneitä ja uskaltautuvat sitten näihin erilaisiin juttuihin. Et se ei ole pelkästään akkojen kotkotuksia, Joo. mutta
ehkä tämä Suomessakin sitten rupeaa heräämään, ja tokihan meistä naisista on osittain kiinni se myöskin, että miten me kasvatetaan meidän pojat, Aivan. miten me kohdellaan meidän miehiä. Mutta tämä nyt ainakin lupaili sitä, että nyt tämä maskuliinit miehet on nousemassa, mutta mulle nyt sitten vielä tuli mieleen näistä korteista yhdestä, että onhan tässä ajassa myös toksista se, että kun se on ihan hyvä, että meillä on naisten oikeudet niin kuin vuosikymmenien myötä noussut, mutta nyt kun huomaa semmoisena kasvavana trendinä ne äärifeminiinisyys, että naiset tai feminiini alkaakin vihaamaan sitä maskuliinia. Kun Aivan. puhutaan tämmöisestä patriarkaalisesta voimasta, joka on meitä alistanut, ja nyt on niin, tuntuu, että on niitä semmoisia ihmisryhmiä, jotka nyt niin kun on alkanutkin kääntämään sitä energiaa siihen, että sitä maskuliinia yritetään nujertaa, ja se pitää alistaa, koska historia. Niin Joo. tämäkin kertoo jo siitä epätasapainosta, mikä on ehkä niin kuin myös tällä hetkellä menossa. Ja Joo. mikä saattaa monia maskuliineja säikäyttää, että eikö oteta sitten osaa, että se saattaa se epätasapainon näiden kahden sukupuolenkin välillä juuri loistaa siinä, että ne miehet puuttuu sieltä, että jopa se feminiini yrittää liikaa vallata sitä alaa Joo. pois. Ja tietysti tähän voi olla monenlaisia selityksiä, että minkä takia esimerkiksi Suomessa on tämmöinen tilanne, jos ajatellaan, että eihän meillä nyt ole vajaa 100 vuotta siitä, kun täällä on sodittu viimeksi. Eli minä olen jo sitä sukupolvea, joka ei ole ollut sodassa, mutta mun vanhemmat ovat olleet. Ja se ympäristö edelleenkin siellä on niin kuin, Kuhmo, mistä mä olen lähtöisin, niin siellä on edelleen niitä taistelumaamerkkejä. Eli se, tietysti ne on niin kuin historian tavallaan tämmöisiä tarinoita, mutta musta se taisteleva ja sellainen, niin kuin, se niin kuin, onko se säikäyttänyt jollain tavalla sen maskuliinisuuden pois, mutta että naisethan joutu pärjäämään kotirintamalla sitten taas. Kyllä. Kun ajattelee sitäkin, että siellä on niin kun, tykit jyskänyt ja ammukset lennellyt ja muuta, niin sitten kuulin tämmöisen tarinan mun kummitädistä, joka 17-vuotiaana siellä silloin 40-luvun jossain taitteessa, niin kun ihmiset lähti evakkoon sieltä sitten tänne keskelle taikka Länsi-Suomeen, niin hän 17-vuotiaana joutui talon lehmät kuljettaa kävellen Sotkamoon Kuhmosta. Aivan. Ja niin kuin radan lähelle, että ne sitten niin kuin kuskattiin jonnekin. Mutta se, että mikä hänen niin kuin, kun ajatellaan, että tyttö ja 17, se on teini, se on lapsi vielä. Niin se on joutunut tuommoiseen paikkaan. Jos ei se kasvata vahvaa ihmistä, niin ei mikään. Kyllä. Ja hän ei kyllä ollut uhri sitten taas. Mä en kokenut häntä missään vaiheessa, että hän eli yli 90-vuotiaaksi, mutta että hän oli niin kuin hyvin hengellinen mun mielestäni. Ja itse asiassa muistan hänet lapsuudesta, että hän lauloi niitä virsiä ja muita. Mutta se, että niin kuin, se tarina kertoo hyvin sitä, että on vaarittu tosi vahvoja naisia jo ihan pienestä pitäen, niin kuin lapsesta lähtien suurin Ja kyllä piirtein. se, minusta se kaikuu ihan meille tänne nykyaikaan asti, koska minusta tuntuu, että Suomessa on meitä paljon naisia, joilla on tämä tämmöinen ajatus, että kyllä minä pärjään, minä en tähän ukkoa tarvi, minä teen asiat itse alusta loppuun. Ja eli jotenkin, että se on varmaan sieltä sodan aikojen kaikuja, että meillä on semmoisia hyvin maskuliinisia naisia, niin kuin mä tunnistan itsenikin, että Joo. semmoinen maskuliininen nainen, mutta tavallaan se on varmaan niin kuin tuonut sitä tietynlaista epätasapainoa myös siihen, että kumminkin koen, että se terveen maskuliini ja feminiini energia, se tasapaino pitäisi olla myös sitä, että olisi niitä miehiä, jotka antaisivat naisille luvan nojata heihin, Joo. antaa Joo. maskuliinin voimaan. Ja, mutta kun, ei kun suomalainen aina pärjää, kyllä minä teen tämä alusta loppuun itse, että se on se Joo. sellainen.
Joo, se on niin kuin totta, että tämä on tällaista, ja mä tunnistan itsessäni saman, että kyllä minä pärjään. No toki on pakko ollut pärjätäkin, että se on ollut ihan pienestä lapsesta lähtien, että on ollut pakko pärjätä, kun ei sitä äitiäkään ollut, ja vaikka äitipuoli tuli, mutta että siinä vaiheessa oli jo kasvanut siihen, että minun on pakko pärjätä itse. Ja vaikka on silti ollut alle 10-vuotias reippaasti, niin silti on jo niinku ollut se semmoinen ajatusmaailma. Ja ei ole niinku voinut nojata kehenkään, ei ole osannut nojata enää sitten, kun olisi ollut mahdollisuuksiakin. Niin Aivan. silti seisoo niinku kahdella jalalla ja sopivan mitan niinku tavallaan sillä lailla, että on niinku valmis siihen, että se maskuliini pettää siellä. Ja sitten se, että no mä kasvoin siinä väkivallassakin, että kylässä oli aika toksinen maskuliinisuus vallalla silloin, naiset alistettuna ja lapset alistettuna, mutta sitten siellä oli nyt ryyppyporukka juttuja myöskin, että vaikka se oli se ahdas kristinusko, niin sitten siellä oli toisena tämä niin kuin mun mielestä kumpikin on niin kuin tavallaan toksisia, Kyllä. niin sitten se, että siihen ikään kuin on kasvanut ja se on niin kuin niin selkäytimessä ollut. Ja mä oon tosiaankin nytten jo täydellisen aikuinen ihminen, luulisin. No kyllä varmaan sinun ikään mennessä on jo aikuinen. Niin silti mulla on vieläkin siellä sisällä sitä tavallaan sitä sellaista varauksellisuutta. Ja vaikka mä oon 20 vuotta vähän ylikin tehnyt duunia sen kanssa, niin että osaanko mä tässä elämässä sitten irrottaa siitä ja tavallaan niin kuin sallia sen myöskin sen fyysisen miehen niin kuin olla se mies. Et Aivan. mä epäileisin, että nämä mun parisuhteet, mitä mulla on ollut ja muuta, niin no ei se ole edes epäily, vaan mulle on sanottu, että mä olen liian itsenäinen. Ja se, että niin kun, niin. No kun se on ollut se selviytymisvaihtoehto, ja miten sä irrotat siitä, mä en vielä tiedä. Mutta jos tämä minun elämäni menee sillä tavalla, kun minä olen nyt sitten, kun mä olen vielä hengissä tässä, näin, jos mä olen vielä 90-vuotiaana hengissä, niin joogaopettaja, niin kun mulla on tämmöinen ajatus, että mulla on tämmöinen tähtäin, että mä olen viimeistään 90-vuotiaana joogaopettaja, mutta mulla on tämmöinen melkein 30 vuotta aikaa tässä vielä. No niin, ja sulla on hyvin aikaa. Mä oon yhden ainoan joogakurssin käynyt elämäni aikana ja se mun opettaja oli sitä 80-vuotias Joo, ja kato, mä oon nainen. joogannut siis sillä, että mulla oli koulussa, olisiko se keskikoulu vai lukio ollut, mutta että oli koulussa semmoinen jumppaopettaja, joka oli saanut joogakärpäsen puraseman. Mutta että Kuhmossa olisi joogaa opetettu siihen aikaan 70-luvulla, niin meillä oli venyttelyä. Mutta Aivan. opettaja kertoi siitä, että he olivat käymässä jossain ja hän sai sitten tämmöisen näin, niin se oli sellainen, mutta että oikeasti, että kyllä meillä on niin kuin, me ollaan täydellisen keskeneräisiä loppuun asti. Me ollaan täydellisiä ja me ollaan keskeneräisiä. Kyllä. Niin, että ei se kasvuprosessi kestä vasta yhtä elämää, vaan Niin. kuulemma ne useat inkarnaatiot, jos No, me uskoimme. niin. Otettaisiko vielä yksi kortti sille, että mitä sitten seuraisi siitä, että kun saataisiin tämä feminiininen ja maskuliini niin kuin tavallaan tasapainoon, ja, tai pitäisikö se ottaa sitten sellainen, että ei seuraisi, vaan että mitä me voimme käyttää apuna. Olisiko se parempi? Jotta saataisiin ne Niin. feminiinit ja maskuliinit tasapainoon. Aika jännittävä tänne nousi tämä miekkojen 10 edentävä miekkojen 9, Oho. Ja joka sielläkin on se puhuu. sielun pimeä Joo, eli tämä puhuu masennuksesta, unettomista öistä, stressistä, ahdistuksesta ja kaikista niistä ajatuksista, mitkä painaa sitä sielua ja mieltä. Eli nämähän on heti peräkkäiset kortit. yö. Mutta mä Aivan. jotenkin koen, että tämä niinku puhuu siitä, että meidän oikeasti tulisi kohdata ja ottaa rujoon käsittelyyn ne kaikki meidän pimeimmätkin nurkat, ne asiat, mitä me ollaan yritetty väistellä kohtaamasta. Ja niitä, että
mitenkä tämän nyt sanoisi, että se on pakko tehdä se sellainen sisäinen työ, että me ei voida enää yrittää paeta itseämme tässä yhteiskunnassa niillä kaikilla yhteiskunnan tarjoamilla virikkeillä, addiktioilla tai sillä oravan pyörällä, vaan meidän oikeasti tulisi tehdä rujosti tämä varjotyöskentely. Se semmoinen niin kuin kohdata ne rumatkin asiat, valheelliset kaikki kerrostumat silmistä silmään. Mitä liittyy varmaan omaan henkilökohtaisiin elämiin, mutta myös tällä yhteiskunnallisella tasolla. Että Joo. me ei voida enää tuudittautua niihin kaikkiin valheisiin, mitä meillä on elämässämme. Joo, no tuossa kun Toivon. katsoo sitä korttia, niin nythän noin miekat ei ole enää sitä ihmistä päin, kun ne on niinku ohi siitä, tai onko ne niinku tavallaan, mikä toi on, ja kärkikään ei näy enää, että se ei niinku ole se pistävä kärki siinä näkyvissä. Joo, mutta tässä tämä henkilö just tälle on kasvot peitettynä käsiin, kun hän itkee. Itkee yöllä eikä saa unta, kun mieltä ahdistaa. Ja se on hyvä, kun sä osaat näitä, katsoa näitä kortteja vähän enemmän just tämän kuvien kannalta, että mulla on nämä perusmerkitykset mielessä. Eikö mulla ole vaan symbolismia, ajattelee niin kuin sillä lailla, että kun on siihen tässä nyt viimeiset 10 vuotta oikein vahvastikin tutustunut, niin sitten katsoo aina noita sillä lailla. Tuossakin on laaja toi musta alue, eli siellä on se tyhjyysalue, ja siellä on ne miekat. Kyllä. Mutta koen, että tämä niin kuin oikeasti sanoo sitä, että meillä on vielä kollektiivilla, mutta ennen kaikkea yksilöillä näitä itkemättömiä itkuja ja niitä niin kuin valheellisia ekonkerrostumia, valheellisia käyttäytymismalleja ja uskomusmalleja siinä. Ja siis meidän pitäisi vaan niin kuin antaa itsellemme lupaa nyt niin kuin mennä sinne oman henkilökohtaisen elämän kaninkoloon ja Aivan. sinne pimeimpään nurkkaan kohtaan ne inhottavatkin totuudet, mitkä Joo. pitää Ja tästä onhan, tulla kiinni. niin, tämä sitten niin kun ajattelee sitä, että nythän on paljon puhuttu psykologian puolella niin kun näistä ylisukupolvisista asioista. Niin, jos ajatellaan, niin onhan meillä ollut tässä tätä duunisarkaa tässä tälleen ihan kivasti, että ja eikä se nyt sitten, ei se nyt lopu varmaan mun käsittääkseni niin kauan kuin me eletään täällä ihmisenä, että Ei ja ole. sitten taas sen jälkeenkin, vaikka niin kuin saataisiin näitä siivottua ja kohotaan tai ylös noustaan tai kuollaan ja ollaan jossain henkimaailmassa ja muuta, niin kaikkialla on aina omat haasteensa, että se ei niin kuin tarkoita sitä, että sit ollaan vaan ja höllötellään. Ei todellakaan, että kyllä mäkin tiedostan sen ja uskon tähän kollektiiviseen ylösnousemukseen, mikä tapahtuu ihmiskunnassa, mutta ei tämä niin kuin tapahdu näin. Ei tämä tule olemaan vuoden prosessi tai vuosien prosessi. Tämä varmaan on tämmöinen vuosikymmeniä, ellei satojen jatkuva, että Joo. ollaan nousemassa kohti. Joo. Ei pelkää, että totta kai haluaisin, toivoisin, uskoisin, että oman elämäni aikana me oltaisiin täällä valaistuneena, kultaisena ihmiskuntana, mutta kumminkin, että se varmasti tulee jatkumaan vielä senkin jälkeen, kun itse on tuolla multien alla. Joo. No, mulle sanoi yksi no se oli amerikkalainen, mutta vahvasti perehtynyt tuohon intialaiseen filosofiaan ja astrologiaan. Ja katsoin mun karttaani ja sanoin, että well, it would be possible for you to get enlightened and the final liberation in this life, but are you ready to pay the price? Aivan. Haluatko Eli sanoa vielä suomeksi, jotta joo. ei ymmärrä? Joo, eli tämmöinen tyyppi sanoi mulle, katso mun niin kun intialaisittain, onko se nyt sitten veedinen kartta. Hän sitten kyllä yhdisti siihen länsimaistakin, mutta että hän niin kun katsoi mun karttani ja sanoi, että kyllä, että sulla olisi nyt mahdollisuus tässä elämässä ikään kuin vapautua tästä ihmiskiertokulusta, mutta oletko valmis maksamaan sen hinnan? Ja se tarkoittaa kyllä mun käsittääkseni, voi olla, että tämä käsitys muuttuu. Tämä on nimittäin muutamia vuosia sitten tapahtunut tämä yhdellä reissulla, niin taas tapasin hänet, niin on kuitenkin se, että
että meillä niin kuin tapahtuu tätä kehitystä ja me nähdään koko ajan enemmän, mutta se on sitä irtipäästämistä. Ja jotenkin, että me ei koko ajan niin kuin päästään enemmän irti siitä, että me niin kuin identifioidutaan, yksilöidytään materian kautta. Vaan se yksilöityminen ja sellainen tapahtuu, totta kai meidän kuuluu olla tässä ihmiselämässä tuntevia fyysisiä olentoja, ajattelevia olentoja. Meillä on aivot, joilla me pystytään järjestelemään ajatuksia, joita seilailee täällä, ja pyörittämään ja luomaan myöskin. Mutta se, että jos se tulee niin kuin pelkästään sen meidän toksisen kielteisen egon kautta, niin silloinhan me ollaan hukassa, mutta sitten jos siihen otetaan mukaan se joku korkeampi aspekti. Mutta että mä oon kokenut itse sen, että tällä hetkellä uskoisin, että on kysymys siitä tosiaankin, että miten paljon mä yksilöidyn ja kiinnityn tähän materiaan. Mun ei tarvi hylätä kaikkea materiaa, eikä unohtaa tätä mun materiaalista kehoa. Ei vaan tietenkään. nimenomaan se, että mä en niin kuin sido kaikkea siihen materiaan. Ja että se on niin kuin auki. Tämä meidän kruunu on auki. Kyllä. Ja me ikään kuin samastumme sitten kuitenkin siihen johonkin korkeampaan. Ja tietysti mielellään toivomme, että se on sitten sitä puhdasta ja sitä rakkausviisaussädettä, mikä siellä sitten tulee meihin. Ja kyllä mäkin uskon, että, no, että varmaan niin kuin kohti sitä valaistumista, kun mennään jokainen yksilön tasolla, ja mä koen, että se ylösnoussut ihmiskunta on juuri sitä, että siellä on valaistuneita yksilöitä, jotka elää siinä harmoniassa, jotka ovat tasapainottaneet juuri sen maskuliinisen ja feminiinisen energian, ovat tulleet ehyiksi itsessään. Niin se maailma, se taivas maiden maan päällä on juurikin maassa. Se on se 5D-tietoisuus tulee 3D-tasolle. Joo. Ei ne, että henki ja materia kulkee siinä vasta käsi kädessä. Ne ei ole poissuljettuja toisistaan. Millä No. tavalla? Tuossa tuohon tulee niinku mieleen tämä, mitä mä oon sitten pohtinut ja on keskustellutkin useamman kanssa, niin tästä, puhuttiinkohan mekin tästä, että kun mä epäilen, että tämä nyt kun puhutaan 3D, 4D, 5D ja niin poispäin, niin ne on samaa asiaa, kun puhutaan esimerkiksi maan vihkimyspolku ja tämmöinen niin kuin tavallaan sitä teosofien ja tai en mä tiedä, onko se teosofia vai minkä, mutta että se pohjaa kuitenkin näihin tämmöisiin vanhoihin kirjoituksiin, että meillä tulee niin kuin erilaisia vihkimyksiä, jolloin me sitten avaudutaan taas uusille asioille. Ja ne on ikään kuin portaita myöskin. Et meidän kolme mieltä, mikä se on? Ylempi mieli, ylimieli. Yli minä tai korkeampi minä. Yli minä, joo. Meidän tietoinen mieli ja meidän alitajunta, niin että ne niin kuin tavallaan tulee sillä linjaan ja alitajuntakaan ei enää ihan sekoile, miten sattuu niin kuin sen vanhan ohjelmansa perusteella, vaan että me pystytään tietoisella mielellä sitten niin kuin pyytää apua sieltä ja sitten yhdistää tavallaan puhdistaa. Mutta sitten se, että kun meillä on se jollain tavalla jossain järjestyksessä, niin meidän täytyy saada sekin järjestykseen tämän meidän kehoston kanssa. Kyllä. Ja näissä tulee niinku niitä asteita tavallaan, että miten me kehitytään ja kasvetaan. Mun mielestäni mä esimerkiksi seilaan kyllä kaikilla näillä asteilla. Että se on, mulla on ollut tosi korkeita kokemuksia henkisesti, mutta sitten mä aina putoan sitten kuitenkin. Mä sanon, että putoan, mutta eihän se ole putoamista. Mä käyn katsomassa siellä sitä hienompaa. Mä muistan, että sullakin on sitä samaa. Joo, kyllä. Ja sitten tullaan tekemään sitä työtä, että me niin kuin vähän taas kasvetaan niin kuin tavallaan ja päästään irti niistä, mitä ikinä siellä on. Ja sitten kun me saadaan niitä semmoisia vahvoja kokemuksia, oli ne sitten yksin saatuja, yhdessä saatuja toisten kanssa vaikka meditaatioissa tai jossain vaikka hurmoksellisissa tilaisuuksissa, mitä sullakin on sen lapsuudessa ollut. Ja missä mäkin kävin joskus serkun kanssa helluntailaisten kokouksissa pari kertaa. Hän vei mua silloin, mä olin teini mielestäni silloin, en muista tarkalleen, mutta että seurasin sitä. Olen nähnyt sitä myöskin näissä henkisissä piireissä. Mutta se myöskin voi tulla niin kuin vaikka parisuhteessa, että siinä tulee niin korkeita tavallaan tiloja sen rakkauden kanssa.
yhdistymisen kanssa, niin se sitten taas niin kuin ikään kuin on vähän semmoinen sihti, että se suodattaa meiltä näkyville niitä asioita. Että no niin, aletaan duunailla tämän asian kanssa tai ton asian kanssa. Joo, mulla itselläni ensimmäinen tämmöinen tempautumiskokemus tai miten kundaliini nousu tapahtui 2012 vuoden lopulla alkoi ja 3 kuukautta se kesti 2013 vuoden loppuun ja sitten niin sanotusti tulin alas takas tänne 3D-tasolle, että muistan mitä se aika, se on ollut elämäni onnellisinta aikaa, täydellinen läsnäolo nyt hetkessä, ei ollut mennyttä eikä tulevaisuutta, vaan sydän ohjasi ja mulla oli silloin sellainen olo, että nyt se tuli, se kultainen aikakausi alkoi. Mutta sitten tosiaan tuli takaisin tänne 3D-tasolle ja oli, että mikä ihme, miksi mä en vielä päässytkään, mutta se mä ymmärsin, että olin siunattu, sain kokea sen, mitä se voi olla. Ihmisyys parhaimmillaan, mutta se vasta se työ alkoi. Eli kokea sen, mitä se on se sielun ohjauksessa eläminen, mutta nyt sitten siitä vasta alkoi se oman ekon kesyttäminen. Niistä mä oon sanonut. Mä oon aina ollut sitä mieltä, että meidän ei missään nimessä pidä tappaa meidän ekoa. Ei, mutta meidän pitäisi saada meidän eko toimimaan meidän sielun ohjauksessa. Kyllä. Että se sielu on se hevoset, ja sitten se eko on ne vaunut, eikä toisinpäin, koska nyt Joo, meillä on tai valitettavasti. sielu on ehkä se, joka pitää niitä suitsia siellä No käsissä. kyllä, juuri näin. Ja tämä meidän kehoahan voisi olla myöskin se hevoset tai vaunu tai joku muu, mutta että kuitenkin se meidän ego, niin se on kuitenkin työkalu. Kyllä. Se on ihmisyyteen kuuluva, persoonallisuuteen kuuluva ominaisuus, ja ilman sitä ainakin jotkut viisaat ovat sanoneet, että ilman sitä toimintaa ei tapahdu. Kyllä. Että se on, Että se, kun sitä mä ihmettelen, kun puhutaan paljon henkisissä piireissä siitä, että ego pitäisi jotenkin tappaa, ja mä, että ei, että koska se onhan meillä myös positiivinen ego, se joka saa aikaiseksi asioita, se joka osaa sitten sanoa niitä rajoja, tehdä ei, mutta Joo. onko meidän ego Nyt on myös se, päätti. joka voi tehdä asioita, mitkä ei ole hyväksi oikeasti. Joo. Aha. Mulla niin kuin jämähti toi, mä en tiedä, niin kuin sinä jämähdit tässä näin, niin Okei, en tiedä mutta menikö, mutta kuulet ihan. pääasia kuuluu kyllä. Okei. Joo, mutta joo, tämä on niin kuin sellainen ja tämähän on tämmöinen tutkimusmatka. Mun mielestä tämä on ihan hillittömän mielenkiintoinen tutkimusmatka. Kyllä. Todella rasittava välillä, siis ottaa niin hemmetisti päähän. Ja niin No, kuin mullakin oli tämä samantyyppinen, itse asiassa mulla oli samantyyppinen kokemus silloin, no mä olin jotain 37, 8, mitähän mä olisin ollut. No kuitenkin niin kuin alle 40, kun mulle rupesi tulemaan kanssa näitä tämmöisiä kundaliinituntemuksia. Ja sitten mä tajusin, että mähän olen niin kuin kokenut niitä lapsena jo, mutta sitten siinä kohtaa kun tuli, ja sitten mä tein tosi vahvasti niin kuin henkisiä, mä meditoin ja mä tein rukouksia ja kaiken näköisiä tämmöisiä näin ja ylistin Jumalaa ja mitä ikinä sitten olikaan, että mulla saattoi olla tuntikausia kestäviä tämmöisiä sessioita. Siihen aikaan oli pienet lapset, joten mun aikani tehdä, olla mulle läsnä oli 3-6 tai 7 aamulla. Aivan. Ja Joo. niinä aikoina sitten mun lähti niin kuin hirveän vahvasti se kundaliini. Totta kai mä sitten kävin kyllä kurssejakin ja kävin erilaisissa meditaatioissa ja erilaisia keskusteluryhmiä ja kaikkea tämmöisissä olin mukana. Mutta mulla tuli samanlainen, että mulla oli ehkä noin 3 kuukauden mittainen orgasmi siinä sen Joo. hengen kanssa. Ja sitten se oli sellainen, että kun oli niin kuin, ah, ihanaa, siis niin kuin tavallaan kaikki oli ihanaa ja totta kai siinä oli siis haasteita sinä aikanakin elämässä. Ei suinkaan ollut niin, että se olisi ollut haasteetonta. Ja oli tosi vaikeitakin välillä, mutta silti se oli niin kuin se semmoinen tietynlainen autuustila tai joku tällainen näin niin kuin pitkän aikaa. Ja Elämän humalassa. joo, kyllä.
Ja sitten mä totesin vaan, että kun mä en ole käyttänyt mitään näitä, niin kuin sä sanoit, että sä oot käyttänyt, tutkinut psykedeelejä, niin mä en ole tehnyt sitä, vaan mä oon tutkinut rukousta ja meditaatio ja mantroja ja tämmöisiä asioita, jotka on ollut sitten niin kuin mun psykedeeli tavallaan. Joo. Ja ehkä se on jostain eri elämän ajoista niin kuin pohjaa sitten semmoinen, että mitenkä ne vahvuudet niin kuin tulee esille. Mutta sitten kun rupeaa enemmän tekemään henkistä työtä, sanotaan näin, itsensä kanssa. Ja sehän tarkoittaa sitä, että mä kurkistan myös niitä mun pimeyksiä. Yes. Niin sitä niin kuin vahvemmin ne tulee sitten ne tavallaan jo opitut ja ansaitut asiat jostain elämän ajoista. Tai näin mä Kyllä. sen näen ja koen. Eihän kukaan ole ikinä väittänyt, että henkinen polku olisi jotenkin helppo polku, että se on vaan yksisarvisia ja hattaraa ja pumpulia, Joo. että kyllä tämä on erittäin haastava, koska silloin joutuu kohtaamaan niin paljaana niitä omia valheellisia kerroksia, joutuu kohtaamaan niitä tekoja, jotka on perustunut niille valheellisille toiminnoille, eikä se missään nimessä ole helppoa. Mutta se on sitäkin vapauttavampaa, että kun on valmis menemään tähän. Se Aivan. on todella vapauttavaa. Joo. No mutta hei, meillä on ollut tosi mielenkiintoinen keskustelu tuokio tässä. Ja tämä tuokio venähti näköjään vähän pitemmäksikin. Joo. Hei, otetaan uudestaan tässä. Otetaan ehdottomasti Joo, yhteistyötä. ja käydään. Ja Mielenkiintoista. toi oli ihanaa katsoa tolleen niin kuin tarotkorttien kautta, että mitä niin kuin syntyy tästä aiheesta. Joo, otetaan seuraavalle kerralle nämä kortit mukaankin, että Juu. Ja niin. Ehkä me lopetellaan tähän tänään ja mä toivotan sulle tosi ihanaa viikkoa. Ja kiitos samoin sulle, Hannele. joo, ja jatketaan hyviä harjoituksia, mitä ikinä ne onkaan. Joo. Ja harjoitellaan varmaan sitä erottelukykyä edelleenkin ja edelleen etsitään se, että mikä on se minun oma voimani ja mikä on se tie on tuntuu kyllä avautuneen ja sehän kulkemalla niin kuin avautuu koko ajan eteenpäin. Että jos me jäädään paikalleen, niin silloin se ei avaudu. Niin meidän täytyy aina nyt askelia yrittää ottaa sitten johonkin Kyllä. suuntaan. Ja kyllä se navigaattori palauttaa meidät takaisin sitten. Mä ajattelen, se navigaattori tässä tilanteessa voisi olla se meidän korkeampi joku olemuspuoli. Että kun me Kyllä. lähdetään vähän tänne sivuun, niin sitten se sanoo, että no, ota seuraavassa risteyksessä vasemmalle ja sitten otat oikealle ja jatkat suoraan eteenpäin. Ja sitten kun mä taas käänny jossain kohtaa vähän vinoon, niin sitten se taas sieltä sanoo, että no, käänny seuraavasta risteyksestä oikealle. Tai sitten se sanoo, että käänny U-käännös. Ja tähän mä haluaisin lisätä, musta se on vaan niin ihana, kun, että ainut kuuntelemisen arvoinen ääni on oma sydämen ääni. Se on niin kuin se Hyvä, paras opettaja ja guru. tuohon on hyvä lopettaa. Hirvittävän iso kiitos. Ja Kiitoksia. me palaamme aiheisiin. Me palataan aiheisiin. Yes.